Tervetuloa! Tämä on Alea Jakta Est. Meidän kaikkien ihmisten elämässä on käänteen hetkiä ja minua on aina kiinnostanut, mitä ihmisessä tapahtuu noissa hetkissä. Siis mitä ennen, mitä aikana ja mitä jälkeen. Olen kutsunut ohjelmaani vieraita, joilla on käsiteltävän teemaan erityistä tietämystä ja lahjakkuutta ja joiden tarina on äärimmäisen mielenkiintoinen. Tervetuloa! Tänään Johannes Lahtila. Kiitos. esikoiskirjailija. Samuli on kirjoittamasi esikoiskirja tietokirjojen ykkösen, onneksi olkoon. Kiitos. näyttelijä, ammatiltasi ollut, taustaltasi yrittäjä, ortodoksi pappi ja nyt kirjailija. Onko nämä myös sun elämän käännekohtia? On sitä ne on. Ja tämä kirjailijuus ja kirjoittaminen saa sen kokemuksen, että mä on meidän suvussa nyt kolmannen polven kirjailija. Ja se on ollut itselle ehkä vielä tärkeämpi asia kuin mitä mä olisin etukäteen voinut kuvitella. Onko se siis tuota geneessä vai onko se, että on ollut kirjohylly yli sukupolvien niin tehnyt kirjailijaksi ja tehnyt kiinnostumaan tai säännön kiinnostumaan kirjoista. Joo, se on varmasti niin, että ne kirjahyllyt lapsuudessa, että mäkin olen pienestä pitäen tapaillut siellä erilaisia runoilijoita ja kirjailijoita ja lukenut omituisia teoksia, mitkä lapsena vaikutti hirveän jännittäviltä. Mm. Ja sitten se tietoisuus siitä, että, että isä oli ammatiltaan kirjailija ja isoäiti kirjoitti, niin kyllä se lisäsi semmoista tietynlaista imua siihen kirjoittamisen ja lukemisen maailmaa. Mm. Tuta, äh, se ei ole varmaan ollut ihan ensimmäinen ajatus lapsena tulla kirjailijaksi, koska sä hommasit tämän näyttelijänkin ammatin. Joo, mulla oli ensimmäinen haave taiteilijuudesta, niin mä olin siis yhdeksänvuotias silloin. Ja alaasteen näytelmäkerhossa tehtiin jostain syystä Shakespearein Hamlet. Mm. Ja mä sain näytellä Hamletia, ja mä olin hirveä ujo ja arka pikkupoika. Muistan niissä esityksissä, kun mun kädet vaan tärisi ja mä olin ihan paniikissa. Mutta se oli niin maaginen kokemus, että mä sain leikkiä olemani Tanskan prinssi Hamlet, ja ihmiset tuli kattomaan, ja yleisö taputti, ja si siitä jäi semmoinen hirveän voimakas elämys, että et se oli mun yksi niistä lapsuuden haaveista. Mm. Haaveili myös, että musta tulisi arkeologia, kuvataiteilija ja kirjailija. Et nämä oli tällaisia haaveita. Ja keramiikkataiteilija on mm. myös, myös, yksi, yksi semmoinen haave, mistä kun äiti on keramiikkataiteilija, niin oli ihanaa siellä verstaalla mm. tehdä savesta erilaisia asioita. Niin nämä välillä vaihteli nämä mun haaveet, mitä ne oli milloin. Kyllä, kyllä. Mutta taiteilija, kodin, vesa ja minkä, minkä ikäinen sä olit silloin, kun tätä... Hamlettia harjoiteltiin. Mä olin noin kahdeksan, yhdeksän vuotta. Niin, eli aika pieni. Mistä Joo. tämä kuva on? Se kuva on tuolta Nummipusulasta, eli paikasta, missä mun isä kuoli. Tuo kuva on sillä tavalla tärkeä kuva, että mä veikkaan, että toi on otettu noin kuukausi ennen mun, isän kuolemaa. Et siinä kuvassa on siis mun isä ja sitten vasemmalla puolella irvistelee mun rakas isoveli, ystävä Matias ja sitten taas mä oon tuossa Toisella puolella. Mm -hmm. Ja isä kattoo just tuossa kuvassa mua kohti. Ja toisella tavalla hirveän tärkeä kuva ja tilanne. Mä en itse muista tuota tilannetta, mutta mä oon ollut siis tuossa neljävuotias. Ja mun ensimmäiset muistikuvat tästä elämästä on mun isästä. Mm -hmm. Mun vanhemmat oli tuossa jo eronneet. Ja, ja, ja tietyllä tavalla toi oli vielä sitä hetkeä, milloin. Dokumentti siitä hetkestä, kun mä olin lapsena vielä valossa, onnessa ja rakkaudessa. Mm -hmm. Ja Aika lailla noin kuukausin kuva ottamisen jälkeen sitten isä koki aika tyypillisen alkoholistin kuoleman, eli kuoli väkivaltaisen kuoleman. Ja, ja tota, se oli sitten sellainen paikka mulle, että siinä mun maailma meni rikki. Mm -hmm. Ja ne kokemukset on sellaisia, että näyttää siltä, että siitä rikkin menemisestä en eheydy koskaan, mm. mutta on oppinut elämään sen rikkinäisyyden mm. kanssa. Mun piti tätä kysyäkin, kun ei ole monta viikkoa kun mä näin sun postauksen, jossa sä puhuit siitä syvästä ikävästä, niin, niin onko tällä taustalla sitten Sellainen hylkäämiskokemus, josta ei sitten oikein toivu? Se on varmaan vaikea saada sanoiksi, että, että, mm -hmm. että onko, se just, onko se just hylkäämiskokemus. Se on, mm -hmm. se on enemmän sellaista syvää kaipuuta, lohduttomuutta, mm -hmm. rikkinäisyyttä ja mm -hmm. Hajoamista. Siis ihmiset kokee asiat eri tavalla, mutta mulle se isän katoaminen ja, ja kuolema ja se poismeno. Niin se on ehkä enemmän tuntunut siltä, että ottaa käsikranaatin, ottaa sokan irti mm. ja laittaa sen suuhunsa ja niin kuin räjähtää sisäänpäin. Mm. Et se, on, se on ollut mulla semmoinen voimakas räjähtäminen, mikä siis se tietyllä tavalla se rikkinäisyys se elämässä mm -hmm. edelleen, mm -hmm. mutta, mutta sen kanssa on just oppinut mm -hmm. eri, eri tavoilla ja keinoilla myös sillä mm -hmm. tavalla elämään, mutta se on jotenkin, <laughs> se on sillä tavalla, kun on, on, on käynyt aikanaan terapioissa ja mä, mä käsitellyt tätä isäteemaa, siis loputtomat niin järjettömän monia tunteja ja tuhansia satoja tunteja eri, eri ihmisten kanssa keskusteluja, ja käsitellyt eri tavoin tätä asiaa, niin se on hullua edelleenkin myöntää, että mm. mä oon henkisesti jäänyt jos, jossain määrin niin jumiin siihen mm. 70-80-luvun taitteeseen. Mutta joka tapauksessa se ilmentyy samana kuin sinne sun postauksessa, että suunnat on ikävä. Kyllä. No, jos tämä näytteleminen oli kutsumusammatti, oliko? Oli. Niin se kuitenkin lopetit näyttelemisen. Joo. Ja mihin se liittyy? Ja se on ollut taas sillä tavalla pitkä prosessi. Että mulla siihen, se ehkä on ollut niin päälausena, jos miettii sitä lapsuuden, sitä kutsumuksellisuutta, niin, mm. niin se on ollut se taiteilijan ammatti, se on ollut ehkä siinä niin päälausena. Mm. se on vaihdellut välillä että näytteleminen ja mitä näin, mm. mutta se näyttelijyys, ne oli, ne oli niin vahvoja kokemuksia, että, että tota, mullahan se linkitty osittain, se taiteilijuus, mun alkoholismisairauteen. Mm. Eli 13-vuotiaana mä join mun ensimmäisen humalani. Ja se oli mulle sellainen kokemus, missä jos mulla niin neljävuotiaana räsähti rikki jotenkin se yhteys toisiin ihmisiin ja turvallisuuden tunne ja, ja, ja kadotin tietyllä tavalla kontakti mm -hmm. myös itteeni. Niin 13-vuotiaana se ensimmäinen humala toimi mulle sillä, että mä saan yhteyden tunteisiini, itteeni, toisiin ihmisiin ja vapauduin. Mm -hmm. Se oli niin voimakas kokemus ja sitten se yleetön alkoholin käyttö alko, alkoi sillä tavalla linkittyä hirveän vahvasti siihen mun taiteilijuuteen. Mm -hmm. että, että mä aloin perehtymään ja ottamaan selvää ja moni on paljon esimerkkejä esiintyvistä taiteilijoista ja eri, eri, eri alan kirjailijoista mm -hmm. ja luovista ihmisistä, joiden elämä on päättynyt ennen aikojaan ja nimenomaan päihteiden avulla. Mm -hmm. Ja oman käden kautta. Näitä tarinoita riittää. Mä opin ihannoimaan tietyllä tavalla tuollaista maailmaa. Ja sitten kun mä kolmannella kerralla pääsin teatterikorkeakouluun, niin siinä mulla ikään kuin lukittu se suunta. Mä olin pyrkinyt silloin myös kuvataideakatemiaa ja suunnittelin, että yliopistoon kotimaista kirjallisuutta lukemaan. Mm -hmm. Mutta sitten kun mä pääsin teatterikouluun, niin se tavallaan sinetöi sen suunnan, että okei, nyt, nyt musta tulee sitten näyttelijä. Ja, ja, ja se polku sitten siinä, mä olin teatterikoulun viimeisellä vuosikurssilla, kun mä raitistuin. Ja mä vielä muutaman vuoden raittiina jaksoin sitä näyttelijän ammattia. Et esimerkiksi just tämä kuva, mikä tuossa on, niin se on Vaasan kaupunginteatterin tuotannosta, missä mä sitten sain näytellä Macbethia. Ja sitten toinen rooli, mikä oli tosi tärkeä rooli itselle, niin on se, Peter Schafferin kirjoittama tämä Equus-näytelmä, mm -hmm. missä mä näyttelin semmoista mielisaarasta poikaa, joka oli puhkonut hevosilta silmät. Ja nämä oli semmoisia tietyllä tavalla mulle semmoisia tosi tärkeitä, semmoisia kipinärooleja myöskin. Mm -hmm. ja, ja, mutta se asetelma oli ihan erilainen, että kun, kun sä alat ikään kuin raittiin alkoholistina tarkastelemaan sitä, sitä esiintyvän taiteilijan elämää. Mulle vähän tapahtui sillä tavalla, että mä oli jotenkin myös siis teatteriyhteisön idealisoinut. Mm. Mulle, mulle siis teatterilaiset ja taiteilijat edusti jossain vaiheessa sitä ihmiskunnan parempaa osaa. Että siellä ollaan suvaitsevaisia ja humaanisempia ja, ja näin poispäin. Ja mulla oli siis epärealistisia käsityksiä tietyllä tapaa. Ja, ja sitten kun alkoi selvinpää elämään, elämään sitä ammattia ja alaa, niin sitten alkoi tulee paljon sellaisia tilanteita, että alkoi näyttäytyä, että ihmisten muodostama yhteisö ja, mm. ja, ja siellä oli paljon sellaisia, mitä on jälkeenpäinkin niin kuin lähtenyt purkamaan mm. ja miettimään tota, henkistä väkivaltaa ja mm. kiusaamista ja kilpailu on ihan järjetön ja, ja tavallaan... Eli ideaalikohtaisesti Niin, ideaali mm. ihan, ihan yksinkertaisesti. Ja sitten yksi keskeinen tekijä on myöskin se, että sitten kun mä tapasin mun vaimon, joka on myöskin näyttelijä ja työskentelee edelleen nimellä Annaleena leena Sipilä, mm. Kuuteatterin jäseniä ja Jussi Ehdokkaita, upea näyttelijä, niin mä tapasin hänet vuonna 2003. Ja se oli hirveän voimakas kohtaaminen, että kolme viikkoa meidän ensi tapaamisesta, niin Mä Kosinanskia. Niin, että se oli todellinen salmarakastuminen. Kyllä, ihan hurjalla volyymilla. Mm. Ja silloin minusta silloin tuli samalla, samalla myöskin perheellinen mies, eli, eli mä olin sitten tota isäpuoli silloin neljävuotiaalle Saaralle. Mm. Ja sitten meillä tuli aika nopeasti myös sitten Stella synty maailmaan, eli tuli se perhe. Ja tämä oli osa vähän sitä prosessia myöskin, että kun me oltiin molemmat näyttelijöitä ja me oltiin sitten, otettiin yhdessä kiinnitus mm. Seinäjoen teatteriin. Sitten kun ne työajat näyttelijöillä oli semmoiset, että mm. maanantaista lauantaihin 10.2. ja 6.10. niin kiikutettiin viisivuotiasta ja yksivuotiasta tyttöä mm. hoitoon kuusi päivää viikossa. Mm. Niin se isyys oli mulle semmoinen kanssa niin kova juttu, että... Että mä totesin, että Tämä että ei saa mennä tällä tavalla. Niin se oli ihan arvopalinta niin, perheen hyväksi. Niin, Kyllä. siis ne kokemukset oli myös sillä tavalla, että alkoi tulla siitä alasta, että, että jos mä teen tätä vain rahan takia, niin mä voin tehdä sitten niinku ihan mitä tahansa Just muuta. Näin. Just näin. Ja, mm. ja halusin olla kotona sitten tota läsnä olevampi mm. isä. Hei, ei pilata hyvää tarinaa tosiasioilla. Mä huvitti itseäni, tämä- puolisosi Anskun se salaman rakastuminen ja kohtaaminen poliisin kanssa. Nimittäin täällä oli poliisiylijohtaja Seppo Kolemainenkin vieraana ja me puhuttiin, että miten kohtaamiset poliisin kanssa ja mieleen, niin, niin, te menitte kihloja ostamaan ja mitä sitten tapahtui? Kyllä sitten Anski ajeli pienellä Ford kaallaan Pasilassa ja, ja, ja sitten tota, ajeli niin huolimattomasti, että poliisi pysäytti meidät sitten. Ja Anniskin meni siinä tilanteessa sitten ihan, ihan sillä että mitä, mitä, hän teki, että, ei et, et, hän huomannut mitään. Ja hän pyysi niin anteeksi, että, että hän on vain niin järjettömän rakastunut, että, että siksi hän ei huomannut tätä liikennettä ja muuta. Ja, ja poliisi sitten tuota huomautti, että, että voimakkaissa tunnetilassa ajaminen on myös vaarallista ja haitallista. Että. Tämä on ollut viimeinen kerta. se niin, on, viimeinen kerta siinä. Mm -hmm. Mutta se, se, on todellakin sellaisia, se oli niin, niin voimakas se rakastumisen tunne, että, että se on, se on ollut kans semmoinen, melkein luokittelen sen tänä päivänä omalla tavallaan niin kuin myös hengelliseksi kokemukseksi. Mm. Että mun teatterikouluaikainen kurssikaveri Jani Karvinen, joka oli silloin ja on edelleen kansallisteatterin näyttelijä, niin sehän paritti meidät. Mm. Se pyysi mua katsomaan Vaasasta esitystä, semmoista kansallisteatterin Silla Bakin ohjaamaa esitystä, kuin Avioliitto italialaisittain, missä Anski näytteli. Ja sitten se vaan ohjeisti sille, että tuu esitys ja saat tavata Anskin väliajalla. Mä uskon, että teillä voi synkata. Mm. <laughs> ja niin sitä todellakin sitten synkkas. No niin, se oli yksi elämän käännekohta. Ja kun mä luin tuota Samuelin kirjaa, niin sä tietenkin reflektoit myös omaa alkoholismia. Niin mulle näyttäytyi niin, että yksi tarinan sankareista on nimenomaan puolisosi. Kyllä. Että jollain tavalla, jos, jos miettii sitä, että, että mekin ollaan saatu Anskin kanssa nyt olla yhdessä 18 vuotta, että se yhteys ja se toveruus ja se rakkaus, mitä on saanut vuosien varrella kokeen, niin Kyllä se melkein niin sanoa silleenkin, että en, en, en varmastikaan myöskään pystyisi tota, en, en kirjoittaisi, jos ei mulla olisi niin ollut anskia tukena. Mm -hmm. En, en, en olisi näistä elämän kaikista taitekohdista ja myrskyistä, niin en, en olisi samalla tavalla selvinnyt ilman anskia. Toipunut. Niin. Mm -hmm. että, ja, ja anskihan on opettanut mua ihan hirveästi siis tota mm -hmm. ihmisenä kasvamisessa. Mm -hmm. Ja siis pitkä parisuhde. Mm -hmm. Sehän on nimenomaan Kovan luokan korkeakoulu tässä mm. kilvottelussa ja tässä vastaan tätä omaa egoa. Ja mullahan on siis käsitys avioliitosta ja rakkaudesta muuttunut täysin tämän meidän 18 vuoden taipaleen aikana. Että jos alkuun mulla oli enemmän semmoinen voimakkaampi, että mitä tästä liitosta tulee niin kuin minulle, että mikä toisessa on kivaa ja täyttyykö mun tarpeen ja, ja että se on ollut aika semmoista itsekeskeistä, mm. niin tänä päivänä mä jotenkin näen sen enemmän ortodoksisessa traditiossahan on perinteisesti kaksi vaihtoehtoa. Mm. Joko sä meet luostariin munkista nunnaksi mm. tai sitten avioliitto. Mm. Eli avioliitto rinnastetaan semmoiseksi kovemman luokan kilvotteluksi. Mm. Ja, ja sitä se on mulle enemmän, että si siihen on tullut tämmöinen tota, syvempi taso, hengellinen mm. ulottuvuus siihen, siihen koko meidän semmoiseen olemiseen. Ja se, on, se on mulle tänä päivänä ihan hirveän arvokasta mm. ja tärkeää. No nyt öö, viittasit tähän henkisyyteen ja hengellisyyteen, mm. niin avaa vähän sitä, että kun musta on äärimmäisen mielenkiintoista, että sä oot pappi, ortodoksi pappi, niin, niin minkä sellainen polku tämä oli ja varmuudella käännekohta? Tämä liittyy aika paljon tähän mun alkoholismisairauteen ja mun raitistumiseen, että 11. joulukuuta 2000. Oli mun ensimmäinen raitispäivä. Ja mä oon raitistunut vertaistukiryhmiä avulla, missä mä edelleenkin säännöllisesti käyn, koska tätä sairautta pitää hoitaa. Ja kun mä pääsin vertaistukiryhmiin, mä olin vakaumuksellinen ateisti. Mm. <laughs> ja tämä huvittaa itseäkin, että tämä matka on ollut tosi pitkä, että, että sitten huomaa, huomaa sitten päätyneensä ortodoksen kirkon palvelukseen ja pappeuteen. Mm. Ja se ydin, ydin on nimenomaan siinä, että mä olin ollut jotain seitsemän-kahdeksan vuotta raittiina. Kaikki oli hyvin. Oli, oli perhe ja lapset kasvoja, ulkoiset puitteet. Kaikki oli hyvin ulkoisesti. Mutta sisäisesti mulle alkoi tulla sellaisia pökerryttäviä tyhjyyden tuntemuksia. Mm. Voimakasta kielteisyyttä. Mä olin hirveän vihainen pitkiä aikoja. Ja mulla alkoi tulla sisältä sellaisia ajatuksia, että tota, tämä on ihan ollut hyödytön, tämä raitistuminen. Mä aloin olla sisäisesti jollain tapaa niin kuin toivoton vihamielinen. Ja, ja, ja sitten tota, mä aloin uudestaan ihmettelemään sitten vertaistukiryhmissä niin kuin sitä, että mikä, mikä mun sisikunnassa niin kuin mättää. Hmm. Ja siellä mä pääsin käsiksi tähän, että mä olin jotenkin niin sivuuttanut tämän hengellisen puolen omalta osalta. Mä en ollut tehnyt itse sitä ratkaisua, että mikä on se mun Jumala, korkeampi voima. Mulle se oli ollut aina vastenmielinen ja vaikea asia. Mä olin jotenkin aina vältellyt sitä ja sivuuttanut sitä. Ja sitten mä tajusin, että se ehkä saattaa olla tässä se, se juurisyy. Ja mä olin käynyt jo siis terapioissa ja muissa ja mä tajusin sen, että mä Varmasti niissä mielentiloissa, mutta olisi aika helposti diagnosoitu jonkin sortin masennuspotilaasta mm. tai ADHDstä tai ahdistuneisuushäiriöstä tai näin. Ja olisi varmaan saanut helposti lääkitystä. Mm. Mulla oli jotenkin semmoinen spontaani, että mä, mä en kaipaa, mä haluan niin kemialla, mä en halua ratkoa näitä minun sisäisiä ongelmia. Mm. Mä, mä tajusin omasta mekanismista sen, että alkoholistina mä olen tosi perso sille, että mä jäin, jäin heti koukkuun niin mm. erilaisiin kemioihin. Ja, ja sitten mä aloin ihmettelee tätä, että, että Olisiko oisko tässä hengellisessä polussa jotain? Mä aloin olla sen sijaan, että mä suhtaudun, suhtautuisin siihen torjuvasti, kieltävästi. Mm. Niin mä aloin ihmettelemään, että voisiko tässä olla jotain? Voisiko mm. tässä olla se ratkaisu? Ja siinä kohtaa sitten tuli Kalle Holmberg, edesmennyt legendaarinen teatteriohjaaja. Se tuli mulle tosi tärkeäksi ihmiseksi. Mä, mä istuin siellä Kallen Tunturikadun työhuoneella ja, ja sitten... Tota, Kalle oli jo pitkään ollut raittiina ja pitkän linjan ortodoksi itsekin ja, ja siinä oli takana semmoinen tota, epäonninen teatteriprojekti kokeilu kuin Dostoevskin Rikos ja rangaistus. Ja kun mä luin sitä teosta ja, ja valmistauduin siihen, niin mä aloin siinä ihmettelemään, että tota, tämä ortodoksisuushan täällä on tällä Dostoevskilla aika kantava teema. Mm. Ja sitten mä otin yhteyden Kalleen ja lähdin, lähin, lähin, otin yhteyden mun tulevaan rippi-isään, missä mm -hmm. Tapio Rautamäkeen. Ja lähdin käymään ortodoksen kirkon palveluksissa Järvenpäässä. Mm -hmm. Ja se mun kysymys Kallelle oli, että onko mä tulossa hulluksi, kun tämä ortodoksisuus kiinnostaa mua. Mm -hmm. Eli siellä, siellä, siellä kirkon palveluksissa alkoi jotain, mä aloin saamaan jotain semmoista, rauhaa, kun meni siihen kirkkotilaan ja toimitettiin palvelusta ja oli, oli tuohuksia, lampukoita, suitsutussavua, mm. kaikki se valaistus, kaikki ne ikonit. Mm. Ja mä en ymmärtänyt, mitä mussa alkoi tapahtumaan, kun mä jollain tapaa rauhtuin Ja sitten tuli Kallen kanssa ensimmäiset yhteiset pyhiinvaellukset Valamoon heinävedelle ja pohjoiskreikkaa kreikkaa Athokselle, mikä on semmoinen munkkiluostarien mm. Va luostari, valtakunta, mm -hmm. missä on monta eri luostaria, missä, missä kilvotellaan ja eletään bysanttilaista aikaa, siis palvelukset alkaa aamun neljältä viideltä. Mm -hmm. ja, ja sitten siinä mankelissa niiden pyhiinvaelluksien kautta musta tapahtui jotain, että kun mä tulin kotiin sieltä Athokselta, niin mä ilmoittauduin sitten opiskelemaan ortodoksista teologiaa. Mä halusin tietää lisää. Mm -hmm. Ja siitä alkoi asiat pikkuhiljaa tapahtumaan ja kun mä aloin käymään palveluksissa ja opiskelin, liityin ortodoksen kirkon jäseneksi ja Kallesta tuli mun ortodoksi kummi, eli hengellinen isä. Ja sitä kautta mulla alkoi sitten pikkuhiljaa tulla, tulla näitä, näitä tuota palvelutehtäviä, että pappeossa ortodoksessa traditiossa sellainen, että siihen kutsutaan. Että jos mä alan liian voimakkaasti pyrkimään, että haluanpa tästä papiksi, niin silloin tulee ehkä, että mietipä, otappa vielä viiden vuoden aika lisää. Että siihen kutsutaan, jos kutsutaan. Mm -hmm. Ja sitä kautta alkoi tulla sitten näitä eri, alkuun nämä lukijan tehtävät ja, ja sitten siitä diakonivihkimys, mm -hmm. joka on jo ortodoksen kirkon pappeutta Ja sitten lopulta se mm -hmm. pappisvihkimys, mm -hmm. mikä oli sitten 2017. Mä luin tuosta samuli kirjasta, paitsi niin kuvat sitä Samulin omaa kokemusta, sisäistä kokemusta, niin myös sitä sun storia niin, että se ortodoksisuus jotenkin ja se hengellisyys niin vapauttaa siitä omasta minästä ja minuudesta, niin mitä mm. se tarkoittaa? Raittiina alkoholistina mun kokemus on se, että se yletön alkoholijuominen, se on ikään kuin vain jäävuoren huippu. Mullahan se aktiivinen juomakausi kesti 13-vuotiaasta 25-vuotiaaksi. Mä oon saanut raitistua tosi nuorena. Mm -hmm. Mutta kun se juominen loppuu, niin siitä tietyllä tapaa se varsinainen alkoholismisairaus myöskin alkaa. Eli puhutaan aika nopeasti, mitä on löydetty psykologista tutkimuksista, yhteisiä piirteitä – Mm -hmm. mitkä kuuluu alkoholisteille. Tappavaa lajia oleva itsekeskeisyys, tunneelämän yliherkkyys, mahtipontisuus, mm -hmm. lapsenmielisyys. Ja nyt me tullaan just tähän sisäiseen maailmaan. Eli, eli mitä mulla ja sellainen taipumus niihin kielteisiin tunteisiin, että tietyllä tavalla semmoiset aggressiivisuudet ja masentuneisuudet, ahdistuneisuudet, niin ne on, ne on ollut mulle sellaisia, että mä olen jollain tavalla nauttinut niistä. Mm. Mä ollut koukussa niihin. Mm. Ja, ja, ja sitten tässä kohtaa just se hillitön itsekeskeisyys. Mm. Ja tämä on jotenkin kivaa... <laughs> Kiva kertoa tässä, että tässä on tullut täydellisiä oivalluksia ja olen hyvin henkistynyt ja hengellistynyt pappi, mutta siis tämä kamppailuhan elää mun sisikunnassa edelleen. Mm. Mä kärsin edelleen ajoittain tästä itsekeskeisyydestä ja sillä mä tarkoitan siis sitä, että esimerkiksi perheessä, mm. parisuhteessa, niin minusta ja minun tunteista tulee liian helposti se tärkein henkilö tilassa. Mm. Eli se tavallaan se, mä ikään kuin varastan ympäröivän maailman palvelemaan mun tarpeita ja mun tunteita. Ja nämä on jotain semmoisia, nämä on vähän niljakkaita piirteitä, että no, siinä no. sivutaan jonkin asteesta narsismia. Kuitenkaan olematta sellaista kliinistä Se, mihin mä kiinnitin huomioon ja tullaan kohta siihen, että mikä tämän tarinan opetus voisi olla, mutta siis se äärimmäinen itsesääli – Itsekkyys, itsekeskeisyys, jopa sen semmoinen sairaaloinen itsekeskeisyys, niin sehän tuossa samulin sisäisessäkin maailmassa niin, niin kuin löi läpi ja sitä sä niin kuvaat. Ja sitten kun tämän vie tähän egoon, niin jos sä oot niin viettien viemä omia tunteita palvova äh, ihminen, niin, tuota, niin mua kiinnostaa siis se, että no miten sä voit kilvoitella sen kanssa, miten se eko sulatetaan, niin siinä voisi olla meillä kaikille oppimista. Vaikka se olisi päättymätön työ, niin miten, miten sulatetaan se, tai ainakin pyritään vähentämään sen oman egon vaikutusta. Ja se on todellakin, tuo oli hyvä pointti, se on todellakin päättymätön työ. Eilisellä hengellisellä kunnolla, eilisellä hyvällä hengellisellä kunnolla, mä en tee tänään yhtään mitään. Vaan tässä pitää joka päivä vähän niin kuin opetella uudestaan. Ja vähän sama kuin hampaiden harjaus tai fyysisestä kunnosta huolehtiminen tai ruokailu. Ja se on päivittäistä. Se on päivittäistä. Mm -hmm. Ja jollain tapaa, siihen on varmasti monia, monia mm -hmm. teitä, mikä on, mikä on, jokaiselle se oma mm -hmm. polku, miten niitä asioita löyt, oppii käsittelemään ja, ja kohtaamaan. Mutta itselle se on ollut aika lailla konkreettisesti just ortodoksinen kirkko. Mm -hmm. Ja mä muistan, kun mä olin ekoja kertoja ortodoksen kirkon Jumalan palveluksissa. Ja monesti saattaa olla tosi pitkiä. Mm -hmm. Kaksi-kolme tuntia tuon mm -hmm. Tämä on Valamon luostorista. Mm -hmm. Luostarialueella palvelukset on vieläkin pidempiä. Mm -hmm. Ja mä muistan sen levottomuuden, mikä mulla alkoi tulla jo kolmen minuutin jälkeen, kun palvelus <laughs> oli välillä niin kuin alkanut. Että se, että no mitäs nyt, ja pitäisi katsoa kännykkää mm -hmm. ja mennä jonnekin. Kauas tämä vielä kestää. <laughs> elikkä, elikkä mutta mut se alkoi tulla tosi tärkeäksi niihin palveluksiin osallistuminen, koska siinä on just tämä juju, että kun mä menen siihen kirkkosaliin ja niin osallistun siihen palvelukseen, mm. kukaan ei kysy multa, miltä musta tuntuu, mm. mitä mä ajattelen, pitäisikö jotain kohtaa tehdä eri tavalla. Vaan, vaan se, ei se, ole sinusta. se ei ole kyse minusta, mm. vaan se on kyse siitä traditio-osallistumisesta. Ortodoksi kirkossa on pyritty säilyttämään, että siellä toimitetaan palveluksia on toimitettu samalla tavalla vuosisatoja. Mm. Ja, ja, ja silloin, silloin se tulee siihen, että mun tehtävä on vaan osallistua siihen vuosisataseen jatkumoon. Mm. Ja tästä on mulle tullut edelleenkin se helpotuksen ja vapautuksen paikka, että kun meidän kirkkosaliin osallistun palvelukseen, yhteiseen rukoukseen, niin se on mulle sitä ihan konkreettista, mä luovun siitä egosta ihan konkreettisesti. Mm. Ja toinen paikka, että mä oon alkanut hakemaan sitten näitä, että mä yritän viljellä tätä edelleen, että mä oon palveluasenteella tässä maailmassa. Että sitten, sitten kun menen kotiin, mm. niin että se sama hengellinen asenne jatkuisi. Mm. Että kenen kenenkäs palvelija minä täällä mm. olen. mä täällä? Mä perheen palvelija. Mm. Sitten mä alan kirjoittamaan. Mm. Siinä mä palvelen taas sitten lukijakuntaa. Eli kyse on tosiaan se epäitsekkyydestä. Niin, pyrkimyksestä siitä mm. kohti. Ja tämähän on semmoinen, että Jokainen ihminen joutuu kasvukkain mm. itsekyyden kanssa. Mm. Mutta meillä alkoholistilla se menee ehkä siihen, että, että tota, mm, se itsekyys ja itsekeskeisyys on sitä luokkaa, että jos mä en pääse siinä eteenpäin, mä menen niin sekaisin, ja mä saatan alkaa juomaan taas ja mä kuolen. Mm. Eli se missä se toisille on ehkä, että olisi kiva olla vähän niin kuin enemmän epäitsekäs tai muuta, niin mun on pakko olla. Mm. Ja mähän tietyllä tavalla, mähän en olisi enää hengissä, jos mä en olisi raittiin. Mm. Mä en olisi ilman vertaistukiryhmiä ja tätä mun omaa hengellistä polkua. Mä en olisi tässä sun kanssa. Mm. Mä olisin kuollut ennen aikoja, niin todennäköisesti oman käden kautta. Ja tietyllä tavalla se kokemus, että, että se kiitollisuus siitä, että mä saan olla tänään tässä sun kanssa, se on mikä mua koskettaa välillä enemmän. Ja just tämä taju, että mähän en ole tässä omien erinomaisten luonteenpiirteitteni ansiosta, vaan ihan täysin omaa hulluuttani. Mä oon joutunut niin kusee itteni kanssa sisäisesti, että mun on ollut mm. pakko lähteä hakemaan toisenlaisia ratkaisumalla. mä oon joutunut hakemaan itselleni tietyssä mielessä aika kovan lääkityksen ja puhun nyt siis nimenomaan hengellisen lääkityksen mm, ja mun sisäiseen maailmaan. Mm. Musta oli mielenkiintoista, kun ää, sä avasit tätä omien tunteiden vatkaamista, niin missä määrin, <laughs> mä ymmärrän, että se naurettaa sua, tuota, missä määrin se on hyödyllistä mm. kelata ja hillota ja, ja missä kohden se tulee hyödyttömäksi, koska se jo kuvasit, että että se saattaa vaikka perheyhteisöstä tai ystävien kanssa tai siinä sosiaalisessa ympäristössä olla aika rasittavaa sitten kun hillotaan vaikka Johanneksen tai kenen tahansa tuota, tunteiden kautta asioita. Hmm. Niin mikä, mikä tämän tarina opetus on? Se tulee ensimmäisenä taas, taas mieleen se, että se on hirveän henkilökohtainen se polku. Hmm. Ei varmastikaan ole, että se jokaisella menee varmasti eri tavalla. Mutta itsellä se on mennyt kyllä, kyllä sillä tavalla, että et tiettyyn rajan saakka sitähän on... Sitähän on ollut pakko siis tutkia itseään ja puhua oikeasti hmm. niistä tunteista. Siis nämä viime kädessä mä niin syvästi traumatisoitunut ihminen. Mm. Ja se on ihan ok olla vähän pipi rikkiä rikki pipipää. Mm. Ei se ole lähtenyt musta mihinkään. Mm. Mutta, mutta niin, niin kovat kiepit, mäkin olen niin niissä terapioissa ja omista tunteista puhumisesta mennyt. Mulla se oli pahimmillaan sitä, että mä näen jonkun tota vertaistukiryhmä toverin kaupassa yllättäen ja Mä alan ensimmäisenä niin pitää 20 minuutin monologiaa, että kun musta on tänään tuntunut tältä ja tossa kohtaa tolta. että se sitten vaimo sanoi niin ja sitten tapahtui tällä tavalla. Liika on liikaa. Liika on liikaa. Mm. Et, et, et mä siinä, mä, mä siinä mennyt mm. niin pitkälle ja vetänyt sellaiset överit, että kyllä mä tänä päivänä niin osaan, <laughs> osaan paremmin vähän kuunnella ja katsoa niitä mun läheisiä. Mm. Missä kohtaa se alkaa olla liikaa. Mutta mä jotenkin koen, että... Mä oon puhunut mun omista tunteista niin paljon, että se mm. ei ole musta enää niin kuin mielenkiintoista. Mm. Eikä, eikä, eikä tota, mulla on alkanut enemmän tulla se tarve siihen, että mitä enemmän mä saan vietyä fokuksen pois täältä mun pään sisältä toiseen ihmiseen, mm. niin näitä keinoja mm. mä ikään kuin koko ajan herätä niitteäni. Mutta eikö tämä olisi hyvä ohje meille kaikille ihmisille? en Voi olla. <laughs> Olisi voida itsensä niin. sijaan niin. maailmaan ja muihin niin. ihmisiin. Ja tämähän on mielestäni mielenkiintoista. Siis, ähm, Nykyaikaa niin tutkijat, jotka ovat tutkinut paljon näitä addiktiopohjaisia sairauksia, mm -hmm. niin siis viime vuosikymmeninä addiktiopohjaiset sairaudet on lisääntynyt räjähdysmäisesti. Mm -hmm. Ei siis vaan vähän, vaan siis monin kymmenkertaisesti. Ja, ja yksi syy on löydetty siihen, että äh, on tämä fokus ihmisen kasvattamisesta, eli lapsen kasvattamisesta, siitä on tullut yksilökeskeistä. Eli pienestä saakka on niin just sitä, että miltä susta tuntuu Siirtyy. nyt, just ja niin. haluatko se riisipiirakkaa vai tummaa leipää vai vaaleita leipää, että miten sä haluat, että me vietetään tätä juhlaa, tuntuuko tämä susta hyvä. Tiedätkö, että kun se fokus on tätä, hmm. niin, niin se on aika ymmärrettävää, että sitten alkaa syntyä enemmän sellaisia psyykealueen sairauksia, jotka pohjautuu mm. tähän hillittömään minäkeskeisyyteen. Mm. Eli, eli, eli tietyssä mielessä, jos tätä asiaa tarkastelee yhteiskunnallisesti ja hengellisessä mielessä, niin, niin tämähän on meille tietyllä tapaa siis, äh, ihmiskuntana uhka. Mm. Niin kuin WHO on nostanut esimerkiksi alkoholismisairauden yhdeksi hirveän isoksi uhkatekijäksi, top kolme sairauksien joukossa. Mm. Ja silloin me tullaan just tähän, että se voi todellakin olla hyvä, että, että, olisi, että tässä riittää ikään kuin jokaiselle savottaa ja opeteltavaa. Olikolle. Mutta hirveän helposti näissä asioissa menee sillä tavalla, tavalla että... Ja kun sä sanoit äsken, että, mm. että et osaa vastata, niin itse asiassa sä vastasit. Niin. Jos sen fokuksen siirtää itsestä jonnekin toisiin ja maailmaan ja muihin, niin todennäköisesti se... Liika niin vähenee. Niinhän väistämättä tapahtuu. Tota, Minusta on mielenkiintoinen ajatus, minkä olet joskus ilmoille laskenut, että, että kun me kaikki etsimme itseämme ja yritämme löytää, niin, niin kun mä jututin sua ennen tätä lähetystä ja tuota, haastattelin, niin, niin musta on aika harvinaista, että muutaman hetken keskustelun jälkeen me löydettiin kymmenen käännekohtaa sun elämässä. Hyvin selkeitä käännekohtaa. Ja mä päättelin, että sä oot tehnyt itsesi kanssa töitä. Se oot niinku pähkinut, että kuka sä oot. Niin mitä sitten, jos sä etsit ja etsit ja löydät ja sä et lopulta pidäkään siitä, mitä sä löysit? Niinhän väistämättä taitaa tapahtua. No mitä sitten tehdään? Hyväksytään. Mitä sitten tehdään? Hyväksytään lisää. <laughs> Ja lähdetään siirtymään fokusta pois siitä omasta sisäisestä maailmasta kohti maailmaa. Muiden palvelemista. Muiden palvelemista. Mm -hmm. Ja siinäpä on, on, on sillä tavalla, että se on, se on mulle edelleen niin kuin se loputon tietynlainen haaste. Että jos, mä ajattelen mun, jos mä ajattelen mun elämää tällä hetkellä, niin se koostuu aika lailla se arki eriasteisista pyrkimyksistä. Päivä totta kai alkaa siis sillä, että mä sytytän mun ikoninurkkauksen edessä lampukan ja, ja rukoilen. Keskityn mm -hmm. sanoi. Välillä se on latteita sanojen toistamista, ei ole sydän mukana, mutta siinä se rutiini on hirveän tärkeä. Eli heti aamusta fokus pois minusta. Mm -hmm. Suostun tekemään sellaisia harjoitteita, joita mm -hmm. ihmiset on tehnyt ortodoksessa traditiossa vuosisatoja. Mm -hmm. eli, eli aamu alkaa jo sillä mm -hmm. tietynlaisella tahdon luovuttamisella. Ja sitten päivä jatkuu sillä. Eli kun kohtaa ihmisiä, niin mä pyrin hakemaan niitä hetkiä pienissä arkissakin kohtaamisissa, mm. että se toinen pääsee mukaan siihen tilanteeseen. Mm. Ja sitten kirkon palvelukset tietysti, mutta sitten siis sauna. Se on mulle hirveän tärkeä paikka. Mä oon Suomen saunaseuran jäsen ja Tänäänkin on mennä taas semmoiseen kohtuuttomaan kolme ja puolen neljän tunnin höykyytykseen. Mutta siis tämä, että, että kuumasta saunasta viileeseen veteen ja monta kertaa, niin tämä kehollinen kokemus kuuman kylmän vaihteluista, niin se pakottaa myös aina fokuksen siihen ympäröivään maailmaan. Mm. Eli, eli nämä on tietyllä tavalla tämmöisiä, jokaisella on löydettävissä sellaisia omia sellaisia fokuksen siirtopaikkoja, että millä tavalla ikään kuin saa sen fokuksen. Mutta nyt tässä kun mä oikein pysyn miettimään ja juttelen näitä sulle, niin mä tajun, että mulla on koko ajan kasvavassa määrin mm -hmm. se halu ikään kuin hakeutua pois tästä omasta liiallisesta näistä ajatuksista, että mä huomaan, että mä oon jossain vaiheessa ollut hirveän päihtynyt omista ajatuksistakin. Hmm. Siis, tietysti, kun saa sen tunteen, että luet vaikka jotain lehtiartikkelia, että ei tämä asia näin ole. Hmm. Sitten tietysti, niin pääsee sanomaan, että mä, mä oon niin oikeassa. Hmm. Mä tiedän, mä ymmärrän. Hmm. Mun on pitänyt <laughs>, hirveästi tässä elämässä käyttää aikaa siihen, että mä oon yrittänyt esittää fiksumpaa kuin mä oon. Mä oon yrittänyt päteä. Mä oon tulla nähdäksi ja kuulluksi. Ja sitten alkanut tajumaan, että vitsi, että miten harhainen matka. No, onko se nyt vapautunut näistä? En. Niin mä ajattelin. Se on vähän sama, että ei meistä kukaan ole vapautunut esimerkiksi siitä, että jollain tavalla pitäisi fyysisesti liikkua. Niinpä. Et, et sitä on pidettävä tietyllä tavalla yllä. Mm. Ja se on ehkä tässä alkoholismisairaudessa just pysäyttämään, että mm. vaikka mäkin on saanut nyt olla kohta 21 vuotta raittiina mm. päivän kerrallaan vertaistukiryhmiä avulla ja Jumalan armosta, mm. niin ei tämä sairaus ole musta pois. Mm. Mä oon nähnyt tässä vuosien varrella, että ihminen on saattanut olla 25 vuotta raittiina ja päätynyt uudestaan juomaan. Niinpä. Eli tämä on mulle tavallaan se mekanismi tietyllä tavalla kun siitä, että, että, kamppailu ei koskaan ohi. Mm. Ja sitten taas mietitään ortodoksista traditiota, näitä pyhiä. Puhutaan usein ortodoksuudessa näiden pyhien opetuksista. Et se nyt puhutaan sellaista kavereista, että joku on saattanut vetäytyä 80 vuodeksi erämaahan – syö jotain pieniä marjoja, juo niukasti vettä, siis ulkoapäin katsottuna elää sellaista elämää, että nyt on todellakin elää niin kuin jotain täydellistä elämää, että eihän tämän ihmisen tarvitse enempää nyt kilvotella mitään, siis hmm. kehittyä tai millään muulla tavalla. Mutta silti ne pyhä, pyhien opetuksessa paljastuu, että, että ne itse haluaa vielä, vielä kärsii jostain himosta tai, mm. tai mielen alueen semmoisen sisäisestä häiriötilasta ja haluaa vielä tulla paremmiksi. Mm. Eli ylläpitää sitä liekkiä. Et se näissä asioissa varmaan menee vähän niin kuin monessa muussakin asiassa. Et siinä vaiheessa, kun alkaa kuvittelee, että on äh, voitettu tämä taistelu, mä, mm. mä tiedän riittävästi, mä osaan, nyt, nyt, mä, oon, nyt mä oon siellä, mä oon, mä oon parantunut, mä oon eheytynyt. Niin mm. mä luulen, että siitä alkaa aika lailla just mm. se mm. takapakki. No tuohon onkin hyvä kysyä nyt, että kun matka on kesken, niin miten sä niin sitä kasvutarinaa, Johanneksen kasvutarinaa sieltä nuoresta pojasta tähän hetkeen kuvaisit? Juoni tapahtuu ihmiselle, sä oot kuvannut niitä vaiheita, mutta kasvutarina tapahtuu ihmisessä. Niin, minkä sellainen matka pimeydestä tämä on ollut? Tähän liippaa muuten tuo Samuelin kirjan nimikin. Se taitaa olla niin, että se on, se on ihme. Se on ihme, että tällaisella sisäisellä mittelöllä ja hulluudella, mitä on joutunut kohtaamaan, että saa olla elossa. Mä koen, että tässä on, niinku, jos pitäisi kiteyttää yhteen sanaan koko matka, niin tämä on ihme. Mm -hmm. Ja se pimeydestä valo on se teema. Meillähän olla, me ollaan Samulin kanssa, me ollaan oltu samoihin aikoihin raitistuttu ja aloitettiin samoissa vertaistukiryhmän kokouksissa reilu 20 vuotta sitten ja Meillä on ollut hirveän samankaltaiset demonit kohdattavan. Se meidän alkoholismisairaus on ilmennyt hirveän, hirveän isolla, hirveän samankaltaisella tavalla. Mm. Ja se oli niin upeata, miten vapaat kädet Samuli ja Otava antoi siihen kirjan kirjoittamiseen, että, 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 että sehän on niin kuin, perustuu tosi tapahtumiin, mutta siinä on paljon niin tätä sisäisen maailman kuvauksessa, tätä fiktionaalista fiktiokerrontaa. Hmm. Ja, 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 tietyllä tapaa se on, se on ollut kyse viime kädessä siitä, että jos mä silloin neljävuotiaana räsähdin sillä tavalla rikki, että mä kadotin yhteyden tietyllä tavalla itteeni. Kadotin yhteyden toisiin ihmisiin. Niin tämä matka on ollut sitä, että mä oon saanut sen yhteyden takaisin. Hmm. Ja tietyllä tavalla, kun miettii sitä lapsuuttakin, niin mulla lähti siinäkin jossain vaiheessa pyöriä se itsesään levy vaan. Että voi minua raukkaa, kun näin hirveä kohtalo ollut, mutta mä oon tämän raittin aikana saanut myös ajatella lapsuuteni uusiksi. Eli mun äiti, joka teki uskomattoman duunin yksinhuoltajana, keramiikkataiteilijana. Me tultiin koulusta kotiin, niin siellä oli Lihapullat ja perunasoseet tehtynä ja äiti oli niin kuin siellä paikalla ja piti huolta, mm. pyöritti sitä arkea. Luki satuja. Mm. Ja sitten mun viisi vuotta vanhempi isoveli Matias Lahtela, jota mä tänäkin päivänä, niin kuin, siinä on kaveri, joka on todellinen sankari. Se on siis yli 20 vuotta ensihoitajana palvellut tätä ihmiskuntaa ambulanssissa Helsingissä. Eli työkseen pelastaa ihmishenkiä. Mm. Ja, ja tietyllä tavalla mä koen, että mun äiti ja Matias, niin ne on, ne on, ne on onnistunut pelastamaan mussa sen, että et on säilynyt se joku rakkaus mm. ja lämpö. Mm. Että ilman sitä heidän rakkauttaan mm. ja lämpöään, mm. niin mä luulen, että mun tarina olisi ollut toisenlainen. Mm. Että siellä on ollut siellä lapsuudessa Pohjalla niin paljon sitä rakkautta ja välittämistä mm. myös, että on pystynyt kestämään sen. Mm. Eli paljon, valoa on ollut. Ollut. Eli paljon valoa on ollut myös. Ja kun mä kuuntelen sua tosi tarkasti, niin, niin mulle tulee väistämättä ajatus, että, että kun puhut ihmeistä, niin voiko noita ihmeitä itsessä tapahtua, jos ei kytkeydy itsensä ulkopuolelle? Että sä puhuit vertaistukiryhmästä tai miten sä puhuit kauniisti nyt tuota perheestä ja... Sä puhuit sun puolisosta, sä puhuit Kalle siitä uskonnollisista yhteisöstä. Niin silloin kun on vaikeaa, niin käperytäänkö me siihen itsekkyyteen? Ja sitten kun tapahtuu ihmeitä, niin kurotetaanko me itsemme ulkopuolelle? Tunnistatko? Tunnistan. Ja se on ollut mulla se jotenkin se tärkein, että se tuska on pistänyt mut hakemaan apua itteni ulkopuolelta. Ja se on ollut se pelastus. Ja me ehkä eletään meidän kulttuurissa tietyllä tavalla semmoista, osittain ehkä vähän vääränlaistakin sankaruuden aikaa. Että tota helposti ihaillaan sellaisia niin kuin poikkeusyksilöitä ja lähdetään rakentamaan niitä tarinoita, että miten mm. joku ihminen niin kuin pärjää. Ja jokaisen pitää tietyltä niin ottaa vastuu elämästään ja, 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 ja niin kuin ikään kuin pärjätä yksin. Mm. Ja totta kai oma osuus on kaikessa aina tehtävä. Mutta että tietyllä tavalla se, se just se, että, että kaikki asiat rakentuu yhdessä. Jos mä mietin esimerkiksi nyt vaikka tätä kirjoittamista. Mulla on ollut siis teini-ikässä saakka kirjoittamishaaveita ja mm. parikymppisenä lähetin jotain ehdotuksia eri kustantajille. Niin koskaan ei vastattu. Ja <laughs> mä, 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 mä muistan vielä todella surkean runo, minkä mä kirjoitin. Muistan sen nimen vielä. Minä en tule metroasemilla väljähtymään, vaan <laughs> johonkin runokilpailuun, enkä voittanut. Ja, ja, ja näin, että jos miettii sitä kirjoittamista, että on ollut tavallaan aina se kipinä, mm. mutta sitten kun sai sen tilaisuuden, että, että, että pääsi kirjoittamaan ensimmäistä kirjaa, niin se tajui siitäkin, että eihän sekään ole mikään yksinäinen matka. Mm. Että, että hyvä kustannustoimittaja, hyvä kustantaja on tosi tärkeä työkalu. Se on vähän sama kuin näyttelemisessä. Hmm. Näyttelijähän okay. tarvitsee sen ohjaajan. Hmm. Näyttelijä, tarvitaan toisia. Hmm. Että, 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 että siinä niin helposti ajautuu semmoiseen harhaan, että tässä se, ja, ja mielellään sitä haluaisi esiintyä ja esittääkin, että katsokaa mitä se minä olen tehnytkään. Hmm. Mutta kun tämä on yhteistyötä. Hmm. Ja tietyllä tavalla esimerkiksi tämä mun kirjoittaminen. niin ilman Samulia. Hmm. En mä olisi tällä polulla. Hmm. Ilman koronaa, hmm. koronapandemiaa, en mä olisi tällä polulla. Että, että Samuli, siis Samuli, sitä mä kutsun mun kirjalliseksi faijaksi. Koska Samulihan on sellainen stara, että se avasi mulle sen oven sille, että, että, että mä olin niin kuin ainoa vaihtoehto, jonka, jonka, hän suostui, että kuka niin kuin saa kirjoittaa hänestä. Ja, ja se avasi sen polun. Ja, ja sitten sitä kautta, tähän on kaikki niin kuin semmoista, se kipinä on mulle tosi tärkeä. Mm. Jos miettii kirjoittamistakin, niin jos ei mitään sanottavaa, ei kannata kirjoittaa riviäkään. Niin, siinä täytyy olla se kipinä ja siinä mm. pitää olla se kipinä ja into, tai ainakin mulla pitää. Mä oon ehkä sen verran pakkomielteinen kaveri, <tuh> että se, <tuhun> <tuhun> siihen pitää mennä. Ja, ja sitten, siis meni vielä niin hullusti tämä prosessi, että... Jos miettii tätä Samuli pimeydestä valon kirjaa, niin se varsinainen kirjoitusakti, siis se kirjoittaminen, niin sehän tapahtuu noin 14-15 kuukauden aikana. Mm -hmm. Eli verrattain nopeasti. Mm -hmm. ja, ja, mutta, mutta se, että, että pystyy kirjoittamaan siinä ajassa jotain. Mm -hmm sehän on vaatinut mulla sen, että siinä on se 20 vuoden pohjaduuni. Mm, kyllä. Hei, sopiko sulle, että palataan tuohon kirjalliseen prosessiin jo, jo, erikseensä, koska se kiehtoo Sopii. minua ja mä ajattelin, että mennään tarinalla eteenpäin. Joo. Silloin kun sä lopetit sen näyttelemisen, mm. niin sinäpä menit autopöyjäksi, niin kerropa kyllä. siitä. <laughs> no, mulla oli sellaisia tota, aikana jo <coughs> sellaisia tota, kesätyökokeiluja, että et mulla on ollut aina sellainen asenne, että, että, tota, että jos haluaa tehdä töitä, niin pitää olla valmis tekemään töitä. Mm. Ja, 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 mä olin teatterikoulussakin parina kesänä torimyyjänä. myyjänä mm. ja, ja, sitten kun tuli tämä taitekohta, että mä tajusin, että nyt me lähdetään pois siitä Seinäjoen teatterista ja mä jätän taka-alalle koko alan niin mä lähdin miettimään sitä, että mitä ihmettä mä sitten voisin tehdä. Mm. No sitten oli torimyyjän kokemus ja teini-ikäisenä olin K-kaupassa duunissa ja mä on aina saanut hyvää palautetta, että, tulee niin on, ihmiset on kokenut, että on saanut hyvää asiakaspalvelua. Mä olin pasilaaseman aseman paistoin hampurilaisia parikymppisenä ennen teatterikoulua, niin siellä muista oli hieno hetki, kun mä sain äh, esimieheltä lahjakortin, että mä olin jossain ruuhkatilanteessa, vaan myynyt sen hampurilaisen niin hyvin, että ihminen koki ilahtuneensa siitä meidän kohtaamisesta. Ja sitten mä sain sellaisen lahjakortin, niin mulla oli jotenkin niin kuin mielessä, että tämä asiakaskohtaaminen ja myyminen, että mä olisin siinä varmaan tota, hyvä. Ja sitten siellä seinällä mä näin vaan ilmoituksen, on semmoinen iso autokauppias J. Rintajoupi Oy, ja mä vaan otin yhteyttä sinne, että, tota, että mä voisin tulla kokeilemaan, että mulla on tällainen iso taitekohta, että voisin tulla kokeilemaan, että miten tämä sujuu. Ja ne otti mut sinne sitten kesätöihin, ja... Ja siinä, siinä lähti sitten tapahtumaan. Siis mä olin niin tumpelu, mä en tiennyt autoista oikeasti mm. yhtään mitään. Mm. Et jos auton tiedoissa luki AC, mä en tiennyt mitä se tarkoittaa. Mm. No sitten mä kysyin, hei, mitä tää AC tarkoittaa? A, tarko onks tää, aha, tää on ilmastointi, jes hyvä jo. Mutta et, et mä niinku satsasin siihen, et, et siihen ihmisten kohtaamiseen. Mm. Ja sitten jos mä en tiennyt jotain, niin mä sanoin, että mä en tiedä, että mä otan selvää. Ja sitten tällä mekanismilla, niin, niin mä olin siellä sitten tota, parhaiten myyjien joukossa välittömästi. Ja mullahan olisi jatkettu sitä, että sitten kun me päätettiin, että muutaan takaisin pääkaupunkiseudulle, muutettiin sieltä seinältä perheen kanssa keravalle. Ja, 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 ja tota, siellä se olisi mennyt sillä tavalla, että mut olisi haluttu tuonne Helsingin rintaan ja oppia myös niin jatkamaan tätä. Mutta mun auto, autokauppiajan ura jäi tosi lyhyeksi, se oli vain muutama kuukausi, kun siitä tuli sitten joku lehtijuttu ja haastattelu, missä ihmeteltiin tätä taitekohtaa. Läsnäolo ja se kyky kohdata ihmisiä niin oli vaikkapa siellä automyyjänä menestyksen salaisuus. Ja me ollaan tässä elämässä sun kanssa kohdattu varmaan eka kerran silloin, kun sä oot ollut yrittäjänä ja niitä kohtaamisia puhelimessa tai muuta ollut kymmenkunta kertaa. Niin mä oon aina ihailu tätä sun poikkeuksellista kykyä olla läsnä. Niin mistä toi läsnäolo syntyy? Harjoittelun tulosta. <laughs> Me mennään tähän vähän syvemmälle niin kuin sä arvaat. Niin, kuta, niin sä oot puhunut siitä, että kun on kohtaamista, niin on myös kohtaamattomuutta ja on yhteyttä ja sitten sen vastakohtaa yhteydettömyyttä, niin mistä se täsmälleen puhuttu? Jos miettii sitä läsnäoloa niin kuin tämänkin kaltaisissa kohtaamistilanteissa, mm. niin hirveen helpostihan se menee sillä tavalla mun näkökulmasta, että minähän olen tässä nyt se tärkeä henkilö. Mm. Ja tavallaan mun fokus menee hirveän helposti tässä tilanteessa Miten, millainen minä olen tässä? Miten minulla menee? Ja silloin siitä tulee itse asiassa tietyssä mielessä epäaitoa. Ja silloin ei tapahdu sitä aitoa kohtaamista, koska tämä ei ole enää meidän hetki. Mm -hmm. Ja se yksi läsnäolon keskeinen elementti on, on mun kokemuksen ja ammattitaidon mukaan se, että, että saa aina sen tilanteessa olevan ihmisen otettua mukaan siihen tilanteeseen. Eli, eli, eli se pyrkimys siihen, että kun mä jaan ajatuksia, kun mä puhun, niin mä pyrin oikeasti katsomaan sua mm. ja, ja, ja pitämään sua mukana. Ja esimerkiksi tälläkin hetkellä, kun mä, tota, mä katson sua silmiin, mä, mä pystyn koko ajan havainnoimaan sun kaikki nämä mikroilmeet ja mitä sun kropassa tapahtuu. Mm. Ja me ihmiset, me kehollisesti reagoidaan toisiin, me haluttiin me sitä tai ei. Ja tämä on tietyllä tavalla, mikä on, on, on yksi mm. näkökulma siihen aitoon läsnäoloon. Että me annetaan tapahtua meidän välillä. Ja silloin kun on mahdollista, niin kuin tässäkin tilanteessa, niin tämä fyysinen luonteva aito katsekontakti on ihan hirveän tärkeä. Mm. Eli, eli, se perustuu lähtökohta siihen, että se toinen ihminen sen pitää olla mukana siinä. Eli me ollaan siis myös paljon enemmän kehollisia kuin me ehkä tajutaankaan. Kyllä. Eleet ja, ja pienet niin kun, niin ratkaisee, että syntyykö meidän välille yhteys. Ja onko se alitajuista se, mitä me siinä tehdään vai onko se tietoista? Tätä on tutkittu ihan hirveän paljon. Ja siis jos, jos, lähtee miettimään sellaistakin yksinkertaista asiaa katsekontakti. Mm. Niin tästähän on psykologisia tutkimuksia, että pienet lapset, jos, jos, jos tota, ne on saanut viettää riittävästi aikaa vanhempiensa tai huoltajiensa kanssa fyysisessä katsekontaktissa, niin niillä on siellä parempi itsetunto. Mm. Eli tavallaan tämä kontakti on niin kuin sisään rakennettuna meihin. Mm. Ja, ja enemmänkin se on just sitä, että, että just jos miettii sitä kehollisuuden näkökulmasta, että meillä jokaisella on oma... Öö, luontainen, aito tapamme olla kehollisesti tilanteessa. Mm. Jotkut käyttää käsiä enemmän, jotkut ei mm. yhtään. Ja, ja näitä on niin lukematon variaatio. Mm. Ja, ja se on mun mielestä että se olisi että mm. ei ole ikään kuin yhtä ainoita oikeaa tapaa olla läsnä tai, tai vaikka esiintyä vakuuttavasti aidosti. Mm. Mutta että se aitous linkittyy hirveän vahvasti just siihen, siihen kehollisuuteen. Mm. Ja silloin se tulee niinku sitä irti päästämistä ja antaa, antaa, asioiden tapahtua. Ja silloin se on ehkä, ehkä niinku vähän niin kuin olla, olla niinku tietyllä tavalla niinku herkillä ja valppaana. Että sillä, mitä mä tässä olen, mm. niin se vaikuttaa suhun mm. ja päinvastoin. Onko aitous sitä, että siinä on myös yhteys ikään kuin omaan itseen, että se oma ääni, ääni kuuluu? On. Sä oot joskus puhunut, että esiintyä. se niin, sä pyrit niin. esiintymään versus, että... Esittää. Esittäys. Näin. Mm. Koska hirveen, sekin on lopuksi hirveän inhimillistä, että ihminen päätyy esittämään, teeskentelemään. Mm. Poliitikkojen hän näkee myös helposti, että milloin ihminen ikään kuin teeskentelee, mm. esittää. Mm. Ja milloin se on aito, milloin esiintyy. Mm. Ja ja mit, mitä se aitoisuus on? Avaa ava sitä. Ja tämähän on just sillä tavalla, että nyt siis, nythän sä puhut siis entisen näyttelijän kanssa aitoudesta. Niin, joo, ja tämä eli, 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 on vähän kiusallinenkin teema, mutta niin meillä on, on tämä läpikäytävä. On, tämä on ehdottomasti läpikäytävä. <laughs> ja mua tietyllä tavalla huvittaa, että, että just se aitous, että kuinka aitoa se on, jos me katsotaan elokuvaa tai jos me katsotaan teatteriesitystä, mitä ammattilaiset on harjoitellut kuukausi kaupalla. Mm. <laughs> ja sitten yleisö tulee siihen tilanteeseen. Sehän on loppujen lopuksi aina harjoiteltua, teeskentelemistä. Illuusio. Illuusiota. Mm. Mutta milloin se lähtee oikeasti toimimaan? Niin mm. Milloin se aitous aktivoituu? Mm. Niin kyllähän siihen, siihen ikään kuin jokainen ammatti esiintyy ja pyrkii, että se olisi jollain tavalla totta, aitoa. Mm. Mutta se on mun mielestä, mm, se on harvinaista mm. ja se on vaativa Ja se, mikä siinä on ristiriitasta, Aitous todentuakseen vaatii harjoittelua. Niinpä. Eli sitä äh, voisi vois, vois miettiä sillä tavalla, että että jos on vaikka harjoitellut jonkun puheen tai tekstinpätkän, mm. mm. ja, ja, ja jos sen haluaa mahdollisimman aidosti kertoa toiselle ihmiselle, niin silloin siinä on just se fyysinen kontakti on ihan hirveän tärkeä. Mm. Että jos me nyt esimerkiksi. Otetaan vähäksi aikaa, niin kun keskitytään vaan tarkkailemaan toisiamme katsekontaktissa. Niin sehän mitä tässä pikkuhiljaa koko ajan, niin kun, mitä me annetaan tapahtua, mm. on nämä pienet keholliset reaktiot, mitä me ei voida hallita. <coughs> Me ei voida hallita sitä niitä mikroilmeitä, mitkä mm. lähtee tapahtumaan. Mm. Monesti jos lähtee, tulee se, että alkaa naurattamaan, hymyilyttää. Minulle mm. kävi ikään... päinvastoin, jos käy... uh -huh. yhteys sinuun. Niin, juuri näin. Mm. Ja tämäpä mm. se on. Ja tämä on mm. sitä aitoutta. Just Eli näin. kun mä suostun ikään kuin mielessäni hetkeksi mm. luopuu siitä ikään kuin semmoisesta suunnitelmasta. Että kun hirveän helposti se menee silleen, että kun mä oon niin huolissani siitä omasta tekemisestä. Mm. Ja mä mietin vaan sitä omaa niin kuin, juttua, mitä mä nyt vastaan ja näin. Mm. Niin mä en enää henkisesti, ja usein se ilmenee myös sillä, että, että ihminen välttelee katsekontaktia, mm. koska sä häiritset mun ajatuksia jatkuvasti. Mm. Jos mä oon hirveän epävarma ja huolissani siitä omasta jutusta, mm. niin mä päädyin semmoiseen yksinäiseen tilaan. Mm. Ja tästä päätyy sitten taka, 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 takata, monotonisesti, tasapaksusti rullaamaan, juoksemaan asioita läpi. Mm. Ja silloin se ei ole aitoa just näin. Silloin nyt, ihminen yrittää vain selviytyä. Tuta, nyt voi olla, että mun vokabulaari loppuu seuraavaan kysymykseen, mutta mä yritän parhaani. Yritän olla myötätuntoinen. Tuta, äh, meillä on kuitenkin, haluttiin tai ei, niin rooleja tässä elämässä. Ja niihin rooleihin liittyy asemavaltaa tai tilannekohtaista valtaa tai siihen liittyy joku voi olla äh, niin asiantuntijoutta siihen po pohjautuvaa valtaa. Ja sitten äh, sä säädät niissä sitten statusta joko ylös tai alas tai äh, tasastatukseen toisen kanssa. Ja mä oon pohtinut niin kuin tällaista, että, että vaikka mun ammattiin, niin, niin olinpa minne, miten ujo tai introvertti tahansa, niin Siihen kun toimitusjohtajuuteen tai valmentajana toimiseen niin kuin tiedät, niin, niin sehän on jonkinnäköinen rooli. Kyllä. Ja sitten kun sanotaan rooli, niin siihen tulee, ei niin kuin muilla kuin näyttelijöillä, niin saattaa tulla tämmöinen negatiivinen konnotaatio, että, mm. että kun ollaan roolin kautta. Mutta kai noissa rooleissakin mm. niin voi se oma ääni kuulua. Että sulla on ikään kuin löytynyt se... Mitä sä yrität viestittää ja, ja kuinka, että kuka sä oot ja miten mä viestin? Niin, niin mä yritän tässä monisanaisesti kysyä, että mikä on sen roolin ja sen aitouden välinen suhde? Saatko kiinni? Saan. Kiitos. Ja jos miettii ihan sitä, mitä sulla ja mullakin, Me, meillä on todellakin ihan luontaisesti on annettu eri, erilaisia rooleja. Se, se on työpaikalla annettu se rooli. Se on se titteli, mikä lukee siinä käyntikortissa. Vanhempi. Vanhempana. Mm. Mä, oon, mä oon kotona, mä oon, mä oon isä, mm. mä oon aviopuoliso, mm. mä oon veli, mm. mä oon ystävä, mä oon pappi. Mm. Ja kaikki nämä on, on eri rooleja. Mm. Mutta tota, se, että, että, mä, että, että minä tai esimerkiksi sä lähtisit esittämään johtajaa, Sitähän välillä, sitähän välillä, näkee. Se on inhimillistä. Ihminen, usein meillä on kyse siinä, että me yritetään suojautua. Me yritetään peittää niitä meidän pelkoja ja epävarmuuksia. sitten niin kun lähtee esittämään, lähtee niin kun olemaan, yrittää esittää johtajaa. Mutta siellähän voi olla ego sitten. Mm -hmm. Kyllä, mm -hmm. egohan siellä on aina taustalla. Mm -hmm. Se, se mm -hmm. <laughs> kiva kamppailukumppani. <laughs> mm -hmm. niin, niin silloin, silloin, kun lähtee ikään kuin esittämään sitä roolia, niin, niin sitten, sitten mennään ikään kuin metsään. Mutta se, että, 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 mäkin tässä tilanteessa, mulla on kaikki nämä eri roolit, mutta sama ihminenhän siellä on takana. Mm. Eli, eli, ja siinä tullaan taas tähän. Tämä oli itse asiassa mielenkiintoista, tuo, tuo hyvä kysymys. Tuo tärkeä ajatus, kun mä jouduin kohtaamaan tämän, 2017, kun mut viittiin ortodoksen kirkon papiksi. Mm. Niin mähän jouduin kysyä itseltäni, että tota, millainen se niin kuin, pappi on. M miten se pappi niin kuin, puhuu mm. toisille ihmisille. Toi Valamon luostari alttarista, oli vihitty papiksi. Mä olin viikon siellä treenaamassa palvelusten toimittamista. Ja mä olin niin jännitystiloissa ja kauhuissa, että mä puristin sitä palveluskirjaa. Siinä on vielä hikinen peukalon jälki. Mm. Mä halusin suoriutua roolissa hyvin. Täydellisesti. Mm. Ja ehkä tässä on justiin se, että kun yrittää liikaa, mm. haluaa suorittaa, mm. niin silloin siitä roolista tulee taakka. Mm. Et, et nyt esimerkiksi mill, millainen papin roolissa jos mm. Nyt puhuisin sinulle papin roolissa, niin tällähän mä puhuisin. Mm. Se on nyt tämmöinen pappi. <laughs> mm. Eli siis se persoonan mukainen toiminta on se kaiken A ja O. Mm. Ja tässä me tullaan siihen mielenkiintoiseen alueeseen kanssa, kun miettii sitä läsnäoloa. munhan on täytynyt opetella olemaan läsnä mun menneisyyteni kanssa. Niin silloin ajallinen dimensio. Silloin ajallinen dimensio. Mm. Koska se, että mä en ollut kontaktissa enkä ollut käsitellyt riittävällä tavalla mun menneisyyttä, lapsuutta, omaa historiaa, Meillä jokaisella on omat kuprumme. Niin se aiheutti sellaista, että mä ihmisten kanssa yritin liikaa. Siitä tuli just se, että mä yritin olla niin hirveän täydellinen ja ties mm. mitä. Ja sitten kun joutuu taas olisi kiva sanoa, että sitten jalosti, kehityin ja kehitin <coughs> itseäni. Oma hulluus ja tuska pisti mut niin polville, että mulla oli pakko kohdata ne Hei. ja opetella oleen läsnä sen menneisyyden kanssa. Ja silloin se tarkoittaa, että kun mähän menen näissä kohtaamistilanteissakin mä tuun sillä omalla henkilöhistorialla. Mm. Mä siis tuon tähän tilanteeseen ne mun traumaattiset kaikki kipupisteet ja kaikki. On pitäisi uskaltaa olla auki ja kestää se, että joku ei tykkää. Mutta ilman niitähän se ei tulisi sinä. Juuri näin. Mm. Eli tässä me tullaan taas siihen, että rooli on loppujen lopuksi vaan se on se nimike käyntikortissa. Mm. Ja sitten tulee se ihminen paikalle. Mm. Ja sitten voidaan ihmetellä, että vitsi, että mm. onpa humaani toimitusjohtaja. Tai että olipas erikoinen pappi. Hei. Vielä yksi näkökulma, ja tässä taas on suuri väärinymmärryksen vaara, niin... Mutta niin, niin, tiedätkö niin, mitä, niin. annetaan lupa toisillemme, että saadaan ymmärtää, että toisiamme väärin, ja niin. lähdetään hakemaan, mitä tapahtuu. Niin, niin tuli armollinen ajatus papilta. <tos> tota, <tos> ö, mutta mä yritän, että ö, sä tiedät, että mä... Neuvottelu- ja vaikuttamistaitoa valmennan paljon. Oh. Ja sitten mä ihmettelen aina, itse asiassa se on mulle loputon uteliaisuuden lähde ja, ja ihmettely lähde, että, että mikä saa meidät ihmiset niin tavallaan siihen, että mitä minä tavoittelen ja mitä minä haluan ja mitä, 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 mitä minä, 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 minä ensin, mm. kun sun pitää se fokus laittaa siihen toiseen siis pyrkiä katsoa toisen silmin, niin missä määrin sinusta tähän läsnäoloon liittyy se, että sä unohdat itsesi ja keskityt toiseen ihmiseen? Se on se kaiken A ja O. Pitäisi ensinnäkin osata se oma juttuunsa niin hyvin, että mä pystyn keskittymään toiseen ihmiseen. Ja se on jännä. Mä luulen, että silloin osaat. mehän eletään semmoista tota... Itse keskeisyyden ja narsistisuuden vuosisataa. Se minä on tullut ihan pirun tärkeäksi. Mm. Ja se on tullut jo liian tärkeäksi. Ja se on este myös sille aidolle kohtaamiselle. Mm. Et ihmiset on tietyllä tavalla niinku osittain kulttuurillisesti kasvatettu myös siihen, että et, et on tärkeää antaa joku oma kuva ja, ja minun pitää pärjätä ja minun pitää näyttää ja mitkä minun tavoitteeni ovat. Ja siinä unohtuu se kaikkein tärkein juttu, kun tämä aina yhteinen matka. Mm. Tämä on aina yhteinen matka. Ja millä tavalla pääsee joka tilannetta rakentamaan sillä, että on yhteinen mm. matka. Ja se on, se on mun mielestä just se, että siinä ollaan just siinä ytimessä, että mun pitäisi kaikissa kohtaamistilanteissa terveellä tavalla unohtaa itteni. Eikä niin kuin siinä tilanteessa lähtee miettimään, että millaisen vaikutelman mä nyt haluan antaa. Mm. tai tai, tai miten mä haluan, että tässä tapahtuu. Hmm. Siinä pitäisi niin täysillä pystyä keskittyä siihen toiseen. Ja tässä on mullekin tullut, siis tämä, tämä sisältää mulle myös hengellistä treeniä. Että kun mä kohtaan ihmisen, niin mä pyrin niin täysillä keskittyä siihen toiseen, että mä en ehtisi miettimään itteäni. Jännittääkö mua omia epävarmuuksia, omia lepattavia tuntoja ja tunteita. Niitähän meillä jokaisella on joka mm. tilanteessa. Et se on itse asiassa vapauttavaa, että pyrkiskin keskittymään vaan mm. siihen toiseen ihmiseen. Mm. Mutta se on, ja se on, se on mä, mä jopa, jopa niinku heittäisin tälleen sen ajatuksen, että, että säkin teet ihan pirun tärkeää työtä. Siis jos mietitään, mikä on neuvottelutaidon ytimessä. Just toi, mitä sä kerrot. Mm. Että sehän ei ole se, että minä pärjään. Vaan, että me pärjätään. Ja siinä on ehkä joku semmoinen, mikä mua aina kiehtoo, että mitä enemmän me saadaan sellaisia tota, sillan rakentajia tähän maailmaan, niin se on mielestäni hirveän tärkeää. Me puhuttiin aikaisemmin sen niin kuin, egon huonoista puolista mm. ja miten se rajoittaa meitä ja ei ehkä saa parasta pintaa, niin onko... Oikea ajatus tai onko väärä ajatus ajatella, että, että hyvä läsnäolo vapauttaa myös ekosta, ekon harhoista? Kyllähän se vapauttaa. Koska silloin se ei ole missään menneisyyteen, niin. tulevassa. tulevassa. Niin. Se on täysillä tässä. vaan siihen tois mm. toisen ihmisen kanssa. Mm. Et siinä, siinä me ollaan iso asia äärellä. Mm. Ja sitten myöskin, että, että ei se. Vaikka siinä etenkin itsellä tämän alkoholismisairauden kautta siinä egossa on niin suuria ansoja, että mun on, mun on pakko keskittyä niihin niljakkaisiin puoliin ja kilvotella voimakkaasti niitä vastaan, mutta että eihän egot mikään täysin pahakaan ole. Ei. ei fia... Eli siis, että meillä on jokaisella myös annettuja lahjoja ihan meidän persoonassa olemassa. Hmm. Ja tietyllä tavalla... Sehän on myös sitä, että, että kaikki se keskeneräisyys, mitä itsekin mitä kantaa, jokainen meistä kantaa, niin se on tietyllä tavalla sitä työtä myös, että saa sen, ne, ne omat keskeneräisyydet niin kuin hyötykäyttää. Minä, kyllä, kyllä. Että et, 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 mm -hmm. jos me tässäkin hetkessä niin ollaan pystytty kohtaamaan toisemme keskeneräisinä ihmisinä, mm -hmm. Niin se on jotain sellaista, joka vapauttaa. Ja, kyllä. ja tähän aitoon läsnäoloon liittyen, tämä on minulla itse asiassa siis nyt tällainen elämän, loppuelämän teema. Eli mä haluan tehdä kaiken keskeäräisyyden näkyväksi, koska mä oon huomannut, että se vapauttaa ja mm -hmm. yhdistää ihmisiä. Mm -hmm. Eli mitä, mitä, mitä ikään kuin rohkeimmin mä, mä, mä pystyn jakamaan niitä omia kupruja ja kompastumisia. Mm -hmm. Niin se on ikään kuin sellainen, mikä yhdistää ihmisiä. Niin se haavoittuvuus luo yhteyttä. Niin. Ja sitten kun sä korostat tästä alkoholismin sairautta ja sitä ja. omaa traumaattisuutta, niin kyllä me kaikki ihmiset omalla me ollaan traumaattisia, keskeeräisiä, erikonaisia, just kyllä. niin kuin kuvat. Ja musta se on, niin kuin, niin kuin kun puhuttiin siitä, että identiteetti, niin se on kuitenkin väkevin voima, joka meitä ohjaa. Kyllä. Ja sitten kun miettii omaa itseensä, niin, niin niin jotkut äh, uskomukset niin voi olla niin voimakkaita narraatioita, että, että se et malta niistä luopua, vaikka niillä ei olisi mitään todellisuuden kanssa tekemistä. Että ne on melkein niin sama ajatus kuin pitäisi josta ruumiin osasta luopua ja amputoida, että ne on niin rakkaita. Ja, ja mäkin olen tavoittanut itteni niin todella kipeistä asioista, jotka sitten on mulle paljastanut, että nämä on niin puhdasta narraatiota. Mutta ne on ollut niin rakkaita, että niistä ei ole hennannut laskea irti. Niin kyllä mä veikkaan, että ystävä hyvä, niin tämä on elämänmittainen matka, minkä kanssa me nyt kamppaillaan. Kyllä. Ja se on vapauttavaa, että se on elämänmittainen. Tässä ei tarvitse ikään kuin ajatella, että pitäisi tehdä joku Hei, täydellinen Hei, suoritus. On niin. Nimenomaan. Ja sä oot sanonut, että ei sulla enää ole mitään hävettävää, kun sä oot paljastunut. Mä Mitäs olen... hävettävää sulla olisi? Mä oon paljastunut ja mä oon kertaalleen kuollut kaveri. <laughs> siis mä oon mä ihminen, joka on elänyt juova-alkoholisti elämän. No, kyllä. Tuta, äh, mä en voi olla tätä kysymättä, kun mä olin kesällä valamossa ja nyt ei sattunut niin kuin tähdet silleen kohdalle, että me oltais silloin kohdattu. Mutta se vielä, se vielä, vielä tapahtuu. Niin. niin mitä sä sanoisit opetukseksi meille, mitä me voitaisiin oppia papilta meidän vuorovaikutukseen ja kohtaamisiin? Et jos sun pitäisi antaa niinku yksi opetus, mistä me voitaisiin niinku siellä arjessa hyötyä joka päivä, niin, niin mihin se sun mielessä kiteytyy? Ehkä se tulee sen palvelutehtävän kautta. Että jos ajattelee pappeuttakin, niin se on palvelutehtävä. Kaikki asiat tapahtuu yhdessä. Ja mä tänä päivänä tykkään paljon ajatella asioita joskus kysymysten kautta. Mm -hmm. Ja tulee ortodoksisesta traditiosta yksi keskeinen kysymys pyhien opetuksista. Siis pyhien ihmisten jotka on elänyt vuosisatoja sitten. Ja tämäkin on muuten mielenkiintoista, vaan tässä keskeeräisyydestä, siis nämä pyhät, niin niiden oma elämä on ollut ihan välillä tosi turbulenttista ja hurjaa. Mm -hmm. ja, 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 eli, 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 ne tavallaan ne opetukset, mistä ne tulee, ne tulee todella hurjasta ja kipeästä kamppailusta, jossa mm -hmm. ollaan päästy johonkin kohtaan. Mutta se niiden mikä tulee pyhiä opetuksista, se yksi keskeinen kysymys on se, että missä on minun aarteeni? Ja tämä on sellainen kysymys, mitä mä tykkään kysyä itseltäni säännöllisin väliajoin. Mille se mun sydän ihan oikeasti läikähtää? Eli jokaisella on annettu joku lahja. Joku palvelutehtävä, joku mahdollisuus. Haluaa ehkä pyrkiä johonkin. Ja ainahan kannattaa pyrkiä sen kipinän äärelle. Missä on se muarteeni, arteeni? Mikä läikähtää sydämessä? Ja sitten toinen arkisempi kysymys. Miten mä voin tänään palvella toisia? Onpa hienoa. Rakastaa ja palvella. Niin. Ja tämä kaikki kätkeytyy siihen, siihen ytimeen myöskin, että nämä viimeiset pari vuotta tämä korona-aika, tämähän on selvästi herättänyt ainakin siis sosiaalisessa mediassa ja mediassa paljon sellaista vastakkainasettelua. Ihmiset on vähän poteroitunut ja meillä on vähän niin kuin parempi totuus kuin teillä. Mm. Ja mielellään ikään kuin ehkä osoitellaan, että, että, mm. että, että, että mitä kaikkea hirveitä se toinen on tehnyt ja mitä virheitä tuolla tehdään ja tuolla tehdään kaikki väärin. Eli semmoinen älyllinen prosessi, että pystyy näkemään kaikkia virheitä ympärillä. Sehän on vain yksi älykkyyden osalaji. Mutta että se, että, että, että pyrkisi enemmänkin näkemään, että ja tämä liittyy noihin kahteen kysymykseen, mm. Missä se mun aarteeni on, mitä mä voin tänään palvella ihmisiä. Ja linkittyy hirveän vahvasti siihen, että mitä kaunista on tänään nähtävissä. Hmm. Ja tämä on mun mielestä semmoinen niin hengellinen tapa tarkastella asiaa, etenkin jos on riitatilanne. Etenkin jos on joku yhteisö tai joku, josta on täysin eri mieltä ja että kokee niin kuin, vihan ja inhon tunteita niin pyrkii näkemään, että mitä kaunista, mitä hyvää siinä on. Ja keskittyy ikään kuin, koska ne, mihin mä voi voin oikeasti vaikuttaa, niin on, on se muoma oma keskeeräisyys, että, että, että mm. mitä kilvoteltavaa mulla on itteni kanssa. Mm. Ja sitten katsoa toisia ihmisiä, pyrkiä katsomaan vähän armollisemmin. Sehän on, se ei ole helppoa, se on vaikeaa. Mm. Pyrkii katsoa, mitä hyvää mä näen. Mm. Ja tätä kautta esimerkiksi mulle, Keravalla kävellen tehty kauppamatka Lähi-Prismaan, se on tullut mulle välillä pyhiinvaellukseksi. Mm. Kun pystyy vaikka synkeässä syksysäässä, milloin kaikki on niin kuin mustaa, lehdet mustaa, mm. kaikki on niin kuin jotenkin likasta ja tuhnusta. Ja mm. Sitten kun kävelee siellä ja sitten kun mä treenailen tällaisia, teen tällaisia hengellisiä harjoituksia itekseni, niin sitten yhtäkkiä se, että näkeekin puussa tota pienen variksen, joka raakkuu kaksi kertaa ja lehahtaa siitä jonnekin mm. pois. Mm. Ja yhtäkkiä se hetki muuttuukin hirveän kauniiksi. Just näin. jo monta syöttöä ja usutit mut vielä ottamaan yhden teeman. Koska Anna palaa. Kiitollisuus, niin, mm. kiitollisuus niin tunteena, niin sehän ohjaa meitä jakamaan. Mutta kiitollisuus myös saa meidät Ö, olemaan iloinen vähästäkin. Niin se on äärimmäisen hyödyllinen tunne. Niin mitä sä ajattelet uskonnollisen tradition kautta kiitollisuudesta? Jos mietit sitä ortodoksen tradition kautta, niin Jumalan palvelus jo itsessään on pelkkää kiittämistä ja ylistämistä. Eli se on tietyllä tavalla siihen kiitollisuuden ja kauneuden maailmaan astumista, kun osallistuu palvelukseen ihmettelemään. Ja itse asiassa se kiitollisuuden henki, tuo on tärkeä ajatus, koska se on myös semmoinen, mitä, mitä voi miettiä, että kun hirveän helpostihan tämä on mun mielestä taitaa olla yleisinhimillistä, että sitä hirveän helposti omassa elämässään niin kun miettii, että mulla ei vielä tätä ja mä haluaisin pyrkiä vielä tonne ja mennä tänne ja miksi tuo ihminen on tollanen ja puolisossa on noita huonoja piirteitä ja tämä on tällä tavalla vinollaa ja väärin. Mutta jos lähtee asiaa tarkastelemaan kiitollisuuden kanssa, mitä mulla on tänään hyvin, niin se koko asetelma muuttuu. Mieli rauhoittuu. Mm. Ja kiitollisuuden kautta alkaa yhtäkkiä niin kuin tajuamaan, että jos lähtee tietoisesti niin kuin listaamaan, ihan vaan kirjoittamaan paperille, mitä asioita mulla on tänään, mistä mä oon iloinen, mistä mä oon kiitollinen, niin se vaikuttaa tähän mun sisäiseen tilaan. Me Eikö täällä ole sukua sille sun kauppamatkalle? Oh. Se on. Me niin nähdään, sitä. mitä me halutaan nähdä. Niin, niin. se on sama jos sä vahvistat sitä kiitollisuutta, niin voisiko ajatella näin, että niistä asioista sä rupeat pitämään vielä parempaa huolta, jos sä olet kiitollinen. Kyllä. Niin, eikö tätä voi ajatella hengellisenä harjoituksena? Kyllä. Ja tämä on nimenomaan semmoinen päivittäinen mm. harjoite. Mun kokemuksen mukaan se oma sisäinen maailma, se on vähän niin kuin merenpinta. Välillä se on tosi tyyni ja kaunis ja rauhassa <laughs> ja paljon valoa. Sitten yksi, kaksi tulee pilviä ja on vaahtopäätä ja hirveä myrsky. Mm. Eli se tietyllä tavalla, että, että että siksi se päivittäinen treenaaminen, vaikka niin kuin puhutaan esimerkiksi rukouksesta, rukoussanojen toistosta, mm. niin se on sen takia hirveän tärkeää, että sitten kun tulee se myrskyhetki, niin olisi jollain tavalla valmistautunut ja treenannut. Että olisi vähän niin kuin myrskyvarustus. Että selviää ikään kuin siitä sisäisestä lepatuksesta helpommin. Mm. Ja se on just tässä kiitollisuudessakin se, että se tietoinen muistuttaminen. Mm. Niin hirveän helposti se ajatus menee siihen, että mikä mulla on huonosti. Mm. Tai mm. sitten kateus, joka kätkee itsensä. Harvoinhan tuntee silleen, että Ai, vitsi, mä oon kateellinen tuolle että Vaan se usein sehän kätkeytyy se kateus, että, että ilma se, että on tosi ärsyyntynyt. Joku ihminen inhottaa. Siellä on usein kateus takana. Mm. Eli, eli hirveän helposti se mieli on sellainen, että se lähtee askaroimaan, että Mulle kuulus vähän enemmän, mm. vähän parempaa. Mm. Miksi tuolla on noin? Ja niin se on ei. tiedostamatontakin. Se on tiedostamatonta osittain. Se on mun ehkä jotain sellaista, mikä linkittyy vähän semmoiseen mm. yleiseen mm. ihmisenä olemiseen. Joo. Me ollaan nyt käsitelty isojakin teemoja ja hyvin isoja teemoja. Mitä tässä ajassa on. Niin nyt kun ne impulssia ja, ja tuota, äh, kohinaa, piisaa, niin, niin, niin mä jotenkin ajattelen näin, että kun mieli on hiljaa, niin silloin kaiken maailman ajatuksia ja tunteita ei pääse sotkemaan sitä. Mm. Ja sitten kun kohina kasvaa, niin meidän pitäisi pystyä semmoista sisäistä rauhaa lisäämään, niin mikäs neuvonsa antaisit nyt pappina, että miten sitä omaa sisäistä rauhaa voi, voi lisätä? Saatko Saatko kiinni? Saan. Rukoussanojen toisto. Rukoilu. Tuolla on kirjasta täynnä eri tunnustuskuntien rukoussanoja, rukouksia, rukousmenetelmiä, mitä ihmiset on käyttänyt satoja satoja vuosia. Eli tietyllä tavalla sitähän se on mullekin, niin kuin tänään, kun heräsin aamulla, niin... Ei mulla lähtökohtaisesti olisi aamulla huvittanut rukoilla. Siis mulla oli jo heti lähtökohtaisesti kiire. Mulla oli paljon ajatuksia. Oli paljon kaikkea, mitä pitää tehdä. Mm. Mutta sen sijaan, että, että mä sytytän sen lampukan ja toistan niitä tiettyjä rukoussanoja, mm. niin, niin sehän on just sitä kohinaa vaimentamista. Mm. Kun mä pakotan itteni toistamaan rukoussanoja, niin silloin mulla ei ole aikaa ylläpitää sitä mua omaa sisäistä kohinaa. Ja mehän eletään sellaisessa, just nyt miettii kaikkia näitä laitteita. Mm. Mä oon nyt siis tehnyt radikaaleja muutoksia elämässä. Eli siis mä, oon, mä, mä en käytä enää sähköistä kalenteria, mm. koska se on pitänyt mua näissä laitteissa kiinni. Mm. Mä, mulla on, mulla, mä teen paperi, mulla on paperikalenteri. Mm. Ja sitten mä en enää tee mm, koneella muistiinpanoja, mm. vaan mä kirjoitan käsin kaikki mun muistiinpanot. Eli taas vähemmän aikaa laitteella, koska laitteessa just se, että siinä on usein tullut jotain kuvaa, viestiä, puhelua. Ja nämä on kaikki sellaisia, mitkä ruokkii mun sitä sisäistä kohinaa. Mm. Ja mähän välillä elän myös sellaista aikaa, että ortodoksissa traditiossahan on, on tällaisia paaston aikoja. Että esimerkiksi marraskuun puolessa välissä alkaa joulupaasto, mikä on siis joulun Kristuksen syntymäjuhlaan valmistava paaston aika. Että aina kun juhlakauteen valmistaudutaan, paastoamalla, pidättäytymällä, niin useimman tällaisina paaston aikoina niin lopeta vähäksi aikaa median seuraamisen. Mm. Ja mä oon no. tätäkin alkanut, kun mä oon ollut ilman mediaa, niin on ollut tällaisiakin asioita, kun nämä kaikki ruokkii sitä sisäistä kohinaa, sitä levottomuutta. Ne on niitä impulsseja. Ne on niitä impulseja Yhtäkkiä jos olet miettiä, että mikä muutos tässä on ihan lyhyessä ajassa, muutama viime vuosikymmenen aikana tapahtunut Noin. mediassa. meillä tulee 24-7 joka minuutti uutisia. Noin. Onko oikeasti jokainen niistä Hesarin tai Ylen tai Iltasanomien tai Timesin tai CNNn tai BBCn ilmoituksista, että tulee minuuteittain, niin onko ne ihan oikeasti enää edes uutisiakaan? No sä äsken jo sanoit, että sä oot keskittynyt siihen, mitä sä voit tehdä, niin, niin. eikä niitä pakko vastaan ottaa. Ja sitten ei. intuitiivisesti niin, että, että kun vauhti kiihtyy, niin silloin kun meidän pitäisi hiljentää ja rauhoittua, niin me monesti vaan kiihdytetään itseämme, niin palataan aika perusasioiden äärelle. Kyllä. Mä sanoin tuossa alkupuolella, että palataan tähän kirjalliseen prosessiin, Kyllä. niin vieläkö jakset? Ihan varmasti. Jaksatko sinä? Kato, mä oon innostunut tästä. Tähän kato, kato yhtä kova kipinä kuin tähän läsnäoloon, niin, tuota, niin mennään näin. Tuo on todella hienosti kirjoitettu toi Samuli-kirja. Yes. Ja mä pähkin, pähkin siis sitä, että että varmuudella on ollut hyötyä tästä sun alkoholismisairaudesta siinä, että sä oot päässyt siihen sisäiseen maailmaan, mitä alkoholismisairas kokee ja, ja se on niinku todella hienosti kuvattu. No sitten kääntäen, sä nyökyttelit, että näin on, että siitä on ollut hyötyä, mutta kääntäen, niin voiko siitä olla niinku haittaa? Miten sä niinku suljet oman kokemuksen pois siitä, kun sä kuvaat sitä toisen kokemusta? Hmm. Ja pitäkö sitä sulkea pois? Mä jäin pohtimaan tämmöistä. Hmm. Että pystyykö sen näkemään toisen silmiin, miten ei sekoita niitä omia mielipiteitään ja mm. omia traumojaan siihen toisen kokemuksen käsittelemiseen. Mm. Tämmöistä pohdin. Tämä on hieno kysymys. Ja kun lähtee miettimään, niin mun ja Samulin kokema alkoholismisairaus, siinä on hirveen, just siinä, etenkin siinä sisässä puolessa, siinä on hirveän paljon samankaltaisuutta. Ja väistämättä tuossa teoksessa, kun Samuli on siinä päähenkilönä, niin, niin mä niin siinä niin kuin supporting actor. Eli siinä se oma tarina niin kuin sivuhenkilönä kulkee siinä. Eli sitä kautta tähän teokseen ne on väistämättä sekottunut mm. ne asiat. Ja, ja se, että onko se hyvä vai huono, mä en tiedä. Mm. Sehän riippuu, mitä haluu, mitä haluu ikään kuin tavoitella. Ja tässäkin tämän kirjan päälauseena on, on, on sanottaa sitä sisäistä kamppailua ja sitä alkoholismisairautta. Mm. Kaikki lähtee melkein siitä, että mikä on se tavoite? Ja taas tullaan tähän kipinään. Mm. Miks, miksi tämä on ylipäänsä kirjoittamassa ja tekemässä? No, mikä sinua on ajanut siinä? Mikä on se ajuri? Se onkin hyvä kysymys. Mm. Mulle tuo kirja ja kirjoittaminen ylipäätään, se on, se on mulla osa sitä, että mä oon tullut takaisin yhteyteen. Ja mä haluan olla yhteydessä ihmisiin. Et se, on, se on ikään kuin se iso, iso kantava juttu, että miksi ylipäätään lähtee sellaiseen mm. järjettömään maratonhankkeeseen. Mm. Missä määrin se on myös omaa hengellistä kasvua? Ihan täysin sitä. Et jos, jos miettii, mulla lähti sitten niin yllättävää vimmalla tämä kirjoittaminenkin liikenteeseen, että Mä olin Otavalle tehnyt ihan ekan semmoisen raaka kura version tuosta Samuli-kirjasta, niin mulla lähti syntyä niin vahvasti ideoita, mitä oli muhitellut yli 20 vuotta, että mä lähdin tekemään lisää ehdotuksia. Mä tiedän, vähän tyhmää, että ei ole vielä julkaistu tätä ekaakaan, että on ihan raakille vaiheessa, mutta mulla olisi tällaisia ideoita. <hysy> Siitä, siitä tuli sitten tota, kaksi kustannussopimusta lisää mm. ja sitten... Nyt kirjailija Johannes Lant. Joo, kyllä. Että se, on, se on tavallaan tätä, mitä on kirjailija ilman kustannussopimusta, <laughs> mitä on kirjailija ilman lukijoita? Mm. Eli, eli tätä kautta niin kuin, tässä on semmoinen mm. niin syntyminen mm. tapahtunut niin kuin, tämän roolin kautta, jos miettii. Mutta, mutta justiin tämä, että, että, että se kipinä, se, se on niin kuin se oleellinen. Et, et, et se, se kokemus siitä, että on ikään kuin pakko sanottaa jotain, hmm. niin tämähän on esimerkiksi tämä, vaikka se, just se kirjoittamisen akti tässä samuli niin verrattain lyhyessä ajassa, 14-15 kuukautta se tapahtui, mutta siis hän on vaatinut sen 20 vuoden pohjatyön, eli, eli, eli raittiina alkoholistina raitistua. Se on vaatinut sitä, että, että, että mä olen mä oon, mä oon tehnyt parinkymmenen vuoden ajan muistiinpanoja meidän loputtomat keskustelut Samulin kanssa. Kaikki tämä ortodoksinen hengellisyys. Mä, mä teen tota, Itä-Suomen yliopistolle gradun aiheesta alkoholismi hengellisenä sairautena. Eli siis kaikki tämä on ollut sitä pohjaduunia, että sitten kun tulee se tilaisuus. Mä, mä oon halunnut niin kauan kuin mä ollut raittiina. Mä, mähän suunnittelin tekeväni näytelmää alkoholismista ja monologiaa. Ja, ja tämä on elänyt niin pitkään mulla, mm. että mä haluan jotenkin saada tämän mm. niin kerrottua. Mm. Ja nyt kun tuli tämä tilanne, Mm. Niin, niin, niin tavallaan se pohjatyö oli niin vahvasti tehty, mm. että sitten kun sai sen paikan, että no tossa lähdet tekemään, mm. saat vapaat kädet, kyllä, kyllä. niin siinä, siinä tulee se. Ja tässä oli nimenomaan se, se tärkein päälause, että miksi toikin kirja on tehty, jotta saadaan sanotettua, mitä se alkoholismisairaus on. Ja monesti silloin kun tuo kirja tuli eka yhdeksättä ja lähti tulee nämä järjettömät löypit mä Samulille just monta kertaa sanoin puhelimessa, että, että muista, että aihe on paljon tärkeämpi kuin sinä tai minä. <num> niin, se on teitä, teitä suurempi. Se on meitä <num> suurempi. Niin, ja näin. tämä on vaan sitä kohinaa, mikä vaimenee. Mm. Ja pian on uudet löypit ja uudet jutut, että se elää sitä omaa elämäänsä. Ja tämä on mielenkiintoinen siis taiteilijuudessa, nämä egon harhat. Mm. <suh> tämä liittyy sillä tavalla tähän kirjoittamiseen ja prosessiin, kun mulla juovaa alkoholismi <kului> kuuluu siis ihan käsittämättömät harhat. Että tota, mä pääsin sitten teatterikouluun ja mä olin jo sen viinan kanssa ja sitten mä totesin, että tohon kouluun mä en mene selvinpäin. Mm. Ja nyt taiteilija Johannes Lahtela on syntynyt ja alkaa siihen viina. uroteot ja siihen kuuluu mm. Ja muistan, mitä mä tota juovuspäässä seisoi siinä kansallisteatterin edessä ja katsoi, että jossain vaiheessa tähän tulee Johannes Patsas. <tos> <tos> Eli tämä, tämä on niin kuin tänä päivänä, se on surkuhupassa, sille pystyy nauraan. Pelottavinta oli se, että siinä, siinä hulluuden tilassa se oli totta. Se oli. Se oli totta. Mm. Eli siis että että mullakin tavallaan niin kuin luomisen motiivit on ollut niin kuin välillä tosi hämärät. Et mä halunnut vaan monessa mielessä niinku tulla ihailuksi, tulla nähdyksi, tulla arvostetuksi. Ja ja ja, ja, ja sama, sama tässä samuli kirjassa, että jos tällaisella motiiveilla olisi lähtenyt ikään kuin tekemään sitä kirjaa. Tai rakentamaan samulista jotain semmoista niin kuin myyttistä sankaritarinaa, että tässä hieno taiteilija Vähän ryppäsi ja oli hirveätä, että se teki julkisten kanssa tällaisia asioita. Ja sitten se selvisi kaikesta, ja nyt se on. Kehittäin. Isä juuri oli palvelutehtävä. Niin, eli taas siihen ollaan siinä palvelutehtävä, ja taas se, että miksi asioita kerrotaan, mm. miksi asioita tehdään. Mm. Ja, ja siinä on ollut, ollut itsellä niin kuin selätettävänä myös tämän kirjoittamisen suhteen riittämättömyys. Siis mä, mulla on ollut kolme vuosikymmentä haluja kirjoittaa, mutta isoin este on ollut minä itse. Siis mun isä oli, oli tota, se oli siis omana aikanaan stara kirjallisuudessa. Siitä, se on päätynyt johonkin mainintaan Suomen kirjallisuushistoriassa, että kaveri uudisti suomalaista kirjallisuutta. Mm. Et se taakka oli niin, että mä heti jotenkin, niin kuin mulla kääntyi se egomittelyksi. Että tota, mm. en mä yllä tuolle tasolle. Parempi olla tekemättä mitään. Eli siis se riittämättömyys Nää, se joudut aihe. senkin kohtaamaan. Mä joudun senkin kohtaamaan. Ennen mm. niin kuin sä sanot, että, niin se näyttääkin itsestään selvältä, niin. Se oli pakko kohdata mm, ja mm. siinä oli pakko niinku tavallaan löytää se, että okei, että, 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 että ei musta mitään kirjallisuuden uudistajat, miksi musta pitäisi tullakaan, että mä voisin siinäkin niinku rauhassa vaan löytää sen oman äänen. Mm. Ja se on ollut hirveän vapauttava ja, ja tärkeä projekti. Mm. Että jos lähtee ikään kuin asioita tekemään näyttämisen pakosta, mm. niin tuntuu, että se on sillä tavalla metsässä. Että mä sitä kirjaa kirjoittaessa, mm. en mä ajatellut, että, että nyt tästä pitää tulla sellainen ja tällä, mm. vaan, vaan mulla oli niin vahva kipinä, että kun mä kirjoitin, niin mä olin siinä hetkessä, mm. ja se on mulle edelleen semmoinen täysin vapaa hetki. Mm. Sitten kun mä lopetan sen kirjoittamisen, mulla alkaa nämä kamppailut ja epäilyt ja... JA, ja, ja tota, kaikki mahdolliset siinä risteemään, Mutta se on ollut MULLA tärkeää niin mm. turvata se kirjoittamisen hetki, että siinä MULLA pitää saada olla se mm. Mm, mm, vapaus. Ja MÄ en voi silloin olla liian tietoinen, että, mm. että, että tota, Nyt tästä PITÄÄ TULLA Tällaista tai Tuollaista mm -hmm. ja, ja, ja näin pois. Joo. Tärkeitä ajatuksia, TOSI tärkeitä. Nyt Tuolla saattaa olla muitakin immeisiä kuuntelulla kuin Minä, jotka kirjoittaa kirjaa tai pohtii kirjan kirjoittamista, niin sinähän niin joutuu tekemään valtavan määrän päätöksiä, että minkälainen skouppi ja mihin on se kipinä ja mikä tyyli ja minkälainen rakenne, niin nyt sitä sun henkilökohtaista niin kirjan kirjoittamisen prosessia, miten se menee? Mä oon itse asiassa koko ajan tämän kysymyksen äärellä, vaikka siis tietysnäkökulmasta mä oon siis niin alussa ja mulla on vasta julkaistu se eka kirja, mm -hmm. mutta tosiaan ensi keväänä tulee toinen, sitten syksyllä kolmas ja parin vuoden kuluttua neljäs. Siis vaikka nämä näyttäytyy siltä, mm -hmm. että kylläpä tulee nopeasti siitä vaan kirjoittamaan että näin helppoa se on, niin se on aina jotenkin sillä tavalla, että se vaatii sen tietynlaisen sen mittelen ja pitkän kaaren. Että esimerkiksi nämä aiheet, mistä mä kirjoitan, niin nämähän on loppujen lopuksi tosi suppeita. Mä kirjoitan alkoholismista, addiktioista, sisäisestä hullu, hulluudesta, kompuroinnista, kuolemasta ja selviytymisestä nämä on loppujen lopuksi tietyllä tavalla niin aika, aika, suppeita ja äkkiseltä voi tuntua, että masentaviakin aiheita. Mutta nämä on tavallaan se, mille mun sydän sykki, eli, eli mihin mulla on kipinää, mistä mä koen, että mulla on kokemusta ja kerrottavaa. Nämä on näitä kliseisiä heittoja, että, tämä ajatus siitä, että että, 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 jos haluaa kirjailijaksi, niin, niin olisi hyvä niin elää sellainen elämä, että on jotain kerrottavaa. Mutta se pitää sisällään sillä tavalla sen hirveän tärkeän viisauden, että, että sellainen asia, mistä, mistä kokee, on jotain sanottavaa ja on perehtynyt johonkin asiaan. Että jos mä nyt vaikka äkkiseltään olisin vain kaksi päättänyt keksiä, että, että mä nyt lähden tekemään jotain mm. fiktiota, vaan ja yritän keksiä vaan jonkun aiheen, mm. niin siitä tulisi varmaan tosi niin kuin paljon raskaampi prosessi. Mm. Mutta että esimerkiksi se, että, että lähti tällä ekalla kirjalla kertoa tästä alkoholismista, niin nyt oli se hetki, että mä olin valmis siihen, mutta se vaati sen 20 vuotta sitä pohjatyötä. Mm -hmm. Muistiinpanoja, artikkeleita, mm -hmm. gradun yritystä, erehdystä mm -hmm. pohdiskelua, keskusteluita. Mm -hmm. Eli se tavallaan se pohja, että et mistä kirjoittaa. Mm -hmm. Ja on sitä vähän niin timing oikealle hetkellekin. Oh, oh. Että se, mm. se pitää olla niin kuin, sisäisesti tietyllä Töneen. tavalla valmis siihen, että, että se ei ihan tapahdu sille, että tänään päätä ryhtyy kirjoittamaan mm. ja tosta olisi kiva kirjoittaa. Ja se on vähän sama kuin tämä, että jos ihminen haluaa näyttelijäksi, että tota, jos on vähän sille, että no, olisi tosi kiva niin kuin, vähän kokeilla näyttelemistä, niin parempi jättää tekemättä. Koska se, että, että, että esimerkiksi niin kuin näyttelemään tai kirjoittamaankin lähtee, mm. niin niin siinä pitää olla ihan pirullisen iso kipinä. Mm. Sitä pitää todellakin haluta niin paljon, mm. että on valmis lähteä siihen höykytykseen, koska puhutaan, kirjoittamisessahan puhutaan väistämättä siitä, että jollain tasolla on tietoinen, että tästä tulee julkinen tuote, mikä tarkoittaa sitä, että ihmiset arvostelee. Ja aina on joku, joka tykkää, ja aina on joku, joka ei mm. tykkää. Ja tämähän on minulle ollut siinäkin mielessä hengellinen koulu, raittiuden alkuvaiheessa, kun minä vielä näyttelin, etenkin jos mua lehdessä kehuttiin, mm. se pisti mun sisäisen elämä aivan sekaisin. Mä olin kaksi vuorokautta leijuun niin ja olin vähintäänkin vakuuttunut, että Scorsese soittaa kohta. Oletko sinä toipunut jo tästä. Ja tästä tulee tämä toipumiskokemus ja tämä on nimenomaan hengellinen kokemus, joka itse asiassa vaikuttaa siihen tekemiseen ja kirjoittamiseen. Ja sitten siinä oli se, sehän on ihan kantava, koska kun lähtee esimerkiksi kirjoittamaan, niin siinä pitää olla että tietysti, sillä kirjoittamishetkellä sille, että mä pystyn tähän. Mm. Että lähtee tekemään. Mm. Ja, ja silloin jos kokee itsensä, että okei, okay, mä oon huippu, joku kehu mua, arvostelijat ja kaikki upeasti, mm. niin siinä, sillä, sillä leijunnalla pari jää vahaa aikaa. Mutta siinä on se varjopuoli, koska se usein kumpuaa riittämättömyyden tunteesta. Että menee sisäinen maailma niin sekaisin. Väistämättä tulee se hetki, että joku... Yksityisesti tai julkisesti kertoa, että ihan hirveätä kuraa. Miksi tällaista edes tehdään? Mm. Jos mulle näyttelijänä tuli, niin kuin tuli, mm. niin mä muistan vieläkin ne sanat, miten se kriitikko teilas mun näyttelemiseni, ee, niin sillä oli taas se seuraus, että mä olin kaksi vuorokautta eristäydyin kämppää, verhot tikkunoitteen edessä ja mietin itteni tappamista. Siis, nythän tajuu jo, että nämä ei ole terveitä reaktioita tällaiset. Mutta siis, et, jos se niin on, on se riittämättömyydestä kumpua niin asiat, niin, niin silloin ne vaikuttaa väistämättä siihen, että on niin epäterveellä pohjalla monet asiat. Et tavallaan kirjoittamisessa, kun lähtee, on tietoinen, että se on niin julkinen työ ennemmin tai myöhemmin, että kestää sen. Et on ikään kuin sisäisesti niiden motiivien ja aiheiden kanssa. Niin kun, Sinut. Kestä, sinut, just mm. näin, se on taas, ja ehkä me ollaan taas tässä läsnäolossa. Mm. Pitää olla läsnä siinä, että se oma oma se syy, että miksi mä teen näitä asioita, että se on kunnossa. Mm. Koska hitsiläinen, se, se muuten mikä huomaa, mikä on taiteessakin tapahtunut, mä olen niin pitkään erossa tästä mekanismista, mm. kun ollut yrittäjänä eikä ollut siellä teatterikentällä eikä mitään, mm. niin tämä kilpailu on koventunut ihan jumalattomasti. Siis äh, kapitalistinen kilpailu on nykyään arkipäivää. Kirjoitat, teet mitä tahansa taidetta. Niin se mekanismi on tullut tosi armottomaksi. Ja, ja tämä houkuttaa sellaiseen, että, että tota, kaikki niinku, kilpailut apurahoista, kirjoittaako joku lehti mm. minusta vai ei. Ja mm. tämä kaikki houkuttaa, vie sitä taas sitä, niinku, vesittää vähän sitä miksi-juttua. Et että yhtäkkiä siinä on se vaara, että sä lähdet ikään kuin siihen kilpailuun mukaan. Ja unohdat sen palvelutehtävän. Ja unohdat sen palvelutehtävän ja unohdat sen, että miksi sä ylipäätään teetkään. Just, niin. Ja tämä on esimerkiksi tää, tää tällainen, mitä itsekin. Niinku ja, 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 ja miksi ylipäätään nyt tässä, kun sä halusit puhua tästä kirjoittamisprosessista, mm. miksi näistä puhua? Niin, koska nämä vaikuttaa suoraan siihen kirjoittamisprosessiin. Lähteekin yhtäkkiä, pyrkii kirjoittamaan niin, että mielistelee jotakuta. Mm. Joko kuvitteellista kriitikkoa tai yhteisöä. Mm. Hirveä hyvä ystävä Pete Eklund, joka, joka, oli tässä samuliprosessissa myös vahvasti mm -hmm. tota mukana, niin se kysyi minulta kerran todella tärkeän kysymyksen, että mä jotain oli tästä niinku ennen että kirjojulkaisu näistä peloista, että voi, että mitähän tämä niinku otetaan sitten niinku kulttuuripiireissä vastaan. Sitten Pete kysyi napakasti, että siis mitä ihmettä sä puhut? Kuka on se ihminen siellä, ketä sä haluaisit miellyttää? Kuka on tämä kulttuuripiiri? Mm. Ja tämä oli taas saimut niinku, että se on egon ansa. Mm. Mä helposti mietin, että nyt ne ajattelee niin ja noi kokee näin, jotka mm. perustuu ei mihinkään. Narraatio. Niin, ja silloin se narraatio on lopulta sitä, mm. että ahaa, mäpä on, että et, et mä vaan päädy siihen, että mä yritän miellyttää jotain tiettyjä piirejä. Hmm. Koska se vaikuttaa taas siihen luomisprosessiin. Hmm. Mutta tämmöisessä aallokossa sitä on. Hmm. Mä oon sillä tavalla vähän tota hemmoteltu vauva tämän mun esikoisteoksen kanssa, että, että mä, oon, mä oon heti niin tota, tullut tämän mun kirjoittamisen kanssa niin näkyväksi, että et se tajuu, että mitä on esimerkiksi ammattikirjailijan arki. Tämä on siis herra isä mun esikoiskirja. Hmm. Ja tämä on tullut tosi näkyväksi. Mutta ammattikirjailis ihminen, joka on kirjoittanut vaikka kaksi vuosikymmentä ammatikseen. Tyypillisesti kirjailija julkaisee teoksen. Siis kaikki tämä maratoni, miksi on tehty hmm. tämä työ hmm. ja hiottu loputtomasti hmm. ja kaikki nämä eri vaiheet ja sitten se on julkaistu, ulu aikaa. Ei kuulu mitään. Ei tule minkäännäköisiä arvioita. Kukaan ei juuri kommentoi mitään. Kukaan ei välttämättä harva edes tietää, että se kirja on julkaistu. Mm -hmm. Siis eli tässä tullaan taas tähän kilpailuasetelmaan. Suomessa pieni maa, täällä julkaistaan ihan järjetön määrä kirjoja. Mm -hmm. eli, eli tietyllä tapaa ne asiat, mitä joutuu siinä kirjoittamisessa kohtaamaan, niin ne on osittain myös tätä egon kanssa kilvottelua ja tiettyjen tosiasioiden hyväksymistä. Mm. faija joka oli siis oman aikansa kirjallinen stara, niin Markku käänsi Dostojevskia ja käänsi vaikeita hienoja teoksia teki runoja, näytelmiä, modernia kirjallisuutta, oli haastatteluohjelmissa vieraana ja tiedätkö, niin kuin sen ajan linnan juhlissa. Sai paljon huomiota. Sai paljon huomiota sille ja työlleen. Ja tämä, tästä tulee tämä iso opetus. Nyt kun aikaa on kulunut muutama vuosikymmen, harva enää tietää siitä kaverista. Niinpä. Eli kaikki se intohimo, mikä oli siinä kirjassa. Mm. Kaikki se kilpailu. Kaikki ne mm. tuskat. Mm. Niin, ja tämä on niin kuin hirveän tärkeä opetus siis sillä tavalla, että just se ego alkaa vähäkään lehahtelemaan. Että hei, saan julkaistua kirjani. Saan kustannussopimuksen. Mm. Aikaa kuluu isossa perspektiivissä. Ei sillä ole mitään merkitystä. Kyllä. Hei, vielä käytännöllisesti, niin miten päästä alkuun? Ei. Aha, Ei ruveta vaan kirjoittamaan. Kyllä. Päiväkirja on paras tapa. Mua harmittaa hirveästi. Mä siis tota, teini-ikäisestä saakka pidin päiväkirjaa mm. ja mulla oli niitä varmaan siis joku tämmöinen pino, pino toista kymmentä käsinkirjoitettua vihkoa päiväkirjaa monilta vuosilta. Alkuraittiudella. Mä revin ne kaikki palasiksi ja tuhosin. Ai kamala. Vitsi, että mua harmittaa. Mutta mulla tuli, tietysti joku niin semmoinen inho, koska siellä oli sellaisia, että mä olen mm. kapakassa kirjoittanut mm. baarikuitteihin ja, tietysti että mä en kestänyt nähdä sitä tuskaa mm. ja epätoivoa. Ja se oli mm. paljon tällaisia niin kuolemaa aiheisia varmaan tosi <laughs> riipasevia, mutta piruankeita runoelmia. Mutta siis tota, se, se, että et, et on jollain tavalla kiinni siinä kirjoittamisessa. Mm. Mähän tietyllä tavalla itse. Mm, ylläpitänyt sitä kirjoittamista, että, että niin kuin, et, ja mulla se kirjoittaminen linkittyy itse asiassa tähän hengellisyyteen. Mm. Mulla tämä hengellinen polku, mulla avautuu luovuus. Se on omituinen, mutta niin on lähtenyt tapahtumaan. Eli mulla lähti se sisäinen kipinä, mm. että tätä mä haluaisin sanottaa. Ja sitten mä kirjoitin jotain tällaisiin tota pieniin hengellisiin julkaisuihin. Ja, mm. no oli kuitenkin tiedätkö, aina sellaisia, että tuli joku niinku tilaisuus, tavoite ja mä lähdin kokeilemaan. Mm. Ja sitä kautta lähti vähän niin muokkailemaan ja peilautumaan. Mutta et se, että, et ylipäätään et, et, et päiväkirjan pitäminen, että on joku päivittäinen treeni. Mm. Et, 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 joka päivä kirjoittaa jotain ajatuksia, tuntoja, tarina-aihioita ja sitten, jos on mahdollista, niin vaikka joku ihan harrasta, harrastepiirin tai, tai joku pienen yhteisön julkaisuihin, niin mm. lähtee miettiä, että mä, jos on, mutta kaikkihan tämä edellyttää sitä, että mulla on jotain kerrottavaa. Mm. Että et, hei, mä haluaisin tehdä jutun mm. tuohon. No mitä sitten, jos se kirjoittaminen ei suju? Niin mitä, mitä sitten tehdään? Harjoitella. Täytyy harjoitella. Eli ja sen lukea. ääreen palataan ja niin. ja, luetaan. ja lukea. Kyllä. Mm. Lukea mahdollisimman paljon erilaisia kirjoja, eri mm. kirjoitustyylejä. Ja se on ollut itse asiassa mulle se kaikkein vapauttavin. Mulla oli joku breikki jossain vaiheessa, mä en hirveästi jaksanut lukea. Ja tota, mutta mä oon lapsesta saakka niinku tottunut lukemaan kaikenlaista. Mm. Ja se on ollut hirveän vapauttavaa se, että kun lukee erilaisia tekijöitä eri mm. kielialueilta, mm. niin alkaa huomaa se, että jokaiselle tavalle kyllä löytyy tilaa. Että alkaa niinku väheneä sellaiset harhat, että pitäisi olla joku tietynlainen. Mm. On mahdollista löytää se oma ääni. Jos miettii vaikka kymmentä eri kirjailijaa tai kirjoittajaa, niin mä itse henkilökohtaisesti kaikista ollenkaan tykkää. Mm. Nehän on henkilökohtaisia mieltymyksiä. Mutta et mm. se mikä rikkaus, että miten eri tavalla ihmiset käyttää kieltä, mm. niin alkaa huomaamaan, että, mm. että, että tota, siellä on niinku erilaisille tyyleille. Mm. Kömpelömmälle tyylille on tilausta kaikille tyylille, koska siis mm. me ollaan erilaisia ihmisiä. Että kaikille on tilaa, se on siinä mielessä hirveän vapauttavaa ja sit siinä voi peilailla kanssa, että vitsi, tykkään ton tavasta tai mm. tästä mä en tykkää. Ja kun lähtee miettimään pidemmälle, että se käyttää muuten tommosia lauserakenteita, onpa jännä. Siis on kaikki, että lukeminen voi aiheuttaa niinku tämmöistä peilausta mm. ja sitten lähtee kirjoittaa. E, mulla on siis hyvä esimerkki teini-ikäisenä. Tota, mä lähdin lukemaan Dostojevskia. Mm. Ekana mä luin Dostojevskilta Idiotin. Mm. Ja mä oli sen jälkeen pari-kolme päivää kuumeessa. Se oli niin voimakas kokemus. Tai sitten mä samaistuin siihen nimeen liikaa. <laughs> <laughs> Mutta sitten mä innostuin Dostojevskista aivan järjettömästi. Mm. Siis mä luin kaikkia ja, ja ahmin. Ja sitten tota, kun mä näytin mun semmoista novellia, se oli. Mä kirjoitin kaksi novellia silloin, kun Se oli Herra Täydellinen ja sitten oli vanhan miehen viimeiset muistelmat. Ja sitten mä luetutin nämä. Mä olin kirjoituskoneella kirjoittanut ja mä luetutin nämä jo edesmenneelle kuvataiteilijalle, Juhana Blumstedille. Mm. Se oli välillä siellä se ateljeessa ja se oli hienoa, se poltti tupakkaa ja kuunteli klassista ja maalasi. Ja, ja todella upea merkittävä modernin taiteen maalari. Mutta se Juhan luki niitä ja se oli tosi tärkeää. Siis mä muistan vieläkin, että se niinku se, sen olemus oli tosi kannustava. Mm. Et se otti aikaa, luki. Ja sitten se totesi, että nämä on, on tosi hyviä, mutta yksi, nämä on tosi koukeroista tämä kieli. Mm -hmm. Kato niin sen ajan dostoevski käännökset oli niin semmoista vanhahtavaa koukeroista suomen kieltä. Mä olin niin vaikuttunut siitä, Sehti että se oli vaikuttanut sieltä. siihen mun kirjoittamiseen. Mm -hmm. ja, ja, ja se oli sillä tavalla mm -hmm. tota, hauskaa. Mutta, että, ja tämä on hirveän arka laji. siis kirjoittaminen, että että se kannustus on tärkeää, mutta kannattaa valita tarkoin, kenelle näyttää tekstiä. Koska... Niin, mutta miten sä käsittelet omaa epätäydellisyyttä? Me vähän jo sivuttiin sitä aikaisemmin, mm. että, että, silloin kun sä kirjoitat, niin siihen täytyy uskoa ja, Joo. ja varmaan parhaimmillaan on joku flow. miten sitten kun sä tarkastelet sitä omaa tuotostasi ja se ei olekaan tämmöistä rikos- ja Proosaa, niin miten sä käsittelet sitten tätä asiaa? Sulla oikein ääni ja falsettiin. Välillä tulee itku. Ei ollut yksi eikä toinen kertoa esikoisikin kanssa, että ei saa katsoa parin päivän jälkeen, että ei hyvä Jumala, mitä kuraa. se kuuluu asiaan. Se kuuluu asiaan. Se on sama kuin mm. -hmm. näyttelijät harjoittelee pari kuukautta ammattilaisten niin yleisö tulee sisään. Ja se on aina, kun aloittaa, etenkin kun aloittaa jotain uutta, mm -hmm. niin siinä on aina se, että en mä oikeasti, osaanko mä oikeasti yhtään mitään. Ihan, ja mulle tulee monesti, että voi vitsi, että miten lapsellista surkeita kieltä ja jotenkin mm -hmm. niin kuin ei, ole, ei, toimi. Ja siinä just nämä peilit on ihan hirveän tärkeitä, että mä kutsun kirjalliseksi äidiksi Otavan kustannuspäällikköä Mari Mikkola, mm -hmm. Hirveän tärkeä Kullan arvoinen tuki on kirjoittajalle hyvä kustannustoimittaja, hyvä kustantaja, että saa peilata sitä tekstiä. Ja sitten Anski. Sillä luettelin luetutin tiettyjä versioita kanssa. Ja se oli mm. tosi tärkeää ja arvokasta, että mm. saa sitä tota, lukijakokemusta. kokemusta. Mm. Ja, ja tässä tullaan just siihen, että siis se, se peilaaminen on hirveän tärkeää, mm. koska siis ego, tämä on niin egolai. Sä kirjoitat, niin helposti sulta saattaa tulla just semmoinen, että ei, tämä on Nyt on sanotettu kyllä jotain. Ja sitten kun peilauttaa sen, okay. niin sieltä paljastuu, että tämä on vähän ontuvaa ja tökeröä, mm. ja miksi sä oot käyttänyt tollisia sanoja, ja mm. on palatteita. Mm. <laughs> ja sitten taas voi tulla sellainen, että voi mitä ihmettä mä oon tehnyt, että on ihan hirveätä räpellystä ja kuraa. Ja sitten yhtäkkiä sieltä saattaa tullakin sen peilauksen kautta toiselta ihmiseltä, että hei, tässä on jotain ihan tosi hyvää. Mm -hmm. Nyt lähtee elämään, tämä menee ihon alle. Mm -hmm. Eli siis se, että, että sitä on itse hirveän vaikea käsittää, mm -hmm. millaista se materiaali on. Mutta tässä tullaan siihen ihmisen tärkeyteen. Mm -hmm. Muistuma alaasteelta asteelta Mä oon käynyt kaikki koulut. Siellä tota, oli semmoinen lauluopettaja, harjoiteltiin laulamista ja se kerran niin kuin vähän kevennykseksi otti silleen, että annetaan sit nyt tunnin lopetukseksi Johanneksen vielä laulaa, niin saadaan kuunnella vähän sitä raakkumista ja meillä on hauskaa. Ja siitä jäi sellainen, että kun mä teatterikouluun pääsin ja harjoittelin laulua, mä itkin ne tunnit. Ja kesti pitkään, että mä pääsin ikään kuin eroon siitä, siitä semmoisesta Kansi. palautteesta. Kun ihmiset hän letkauttelee asioita, eihän se opettaja, joka mitään pahaa tarkoittanut. Mm. Se yritti keventää tunnelmaa mm. näin. Mutta että ne vaikutukset oli sellaiset, ja sama esimerkiksi tässä kirjoittamisessa, niin kyllä tota, ne oli niin kuin pysäyttäviä, kun tulee sellaista, mm. että tota, niin, mitäs sä nyt tuosta vaan olla niin kirjoittamaan? Mm. Osaat sä mukaan kirjoittaa. Se, ei se ollut mikään niinku pahaa tarkoittaa, Mut tiedät, sä, että mutta ei tiedät, kommentit mm. ja heitot ne on, ne on tällä saralla, mm. kun tämä on niin henkilökohtainen akti, mm. kun mä lähden luomaan jotain, tekemään jotain. Mm. Se on niin pirun henkilökohtainen akti, että varomattomalla kommentoinnilla mm. ihminen rikotaan. Niin se menee sielu siihen päivän. Niin, se onhan mm. sama kuin niin kun lähdetään harjoittelemaan aitoa läsnäoloa, mm. esiintymisen vuorovaikutustaidon kehittämistä. Mm. Siinä on ihan hirveän tärkeää, että, että vaikka ihminen olisi... Niinku, missä pisteessä, niin joskus tiettyjen asioiden ääneen sanominen ei ole oikein, mm. koska se saattaa rampauttaa sen ihmisen. Niin se vaatii niin tilanneherkkyyttä. Niin. Se vaatii tilanneherkkyyttä, mm. että et, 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 et sillä tavalla, että et, et siihen todellakin pitää olla niin tietyllä tavalla niin kipinä, että sen kestää. Ja mm. sitten ne taaskin, että kun se on yhteisö, mä koen, että se on hirveän voimakkaasti myös yhteisöllinen matka. Mm. Siin pitää viisaasti valita ne tukijat siihen ympärille. Mm. Että et ketkä, ketkä siinä, siinä rinnalla ikään kuin kulkee. Mm. Ja, ja se on mulle tullut, esimerkiksi nyt se, se tota neljäs kirja, minkä mä teen nyt sitten Tammelle. Ja siitä tulee tota niin henkilökohtainen ja tärkeä niin kuin monella tapaa, että siihen on niin valtava kipinä. Ja mulle oli ihan hirveän tärkeää, että kuka on se äh, ihminen siellä Kuka on se kustantaja, kuka on siellä se ihminen, mm. jonka kanssa sitä kipinää lähdetään vaalimaan? Ja se oli tosi tärkeää, että se oikea ihminen mm. löytyi. Koska siitä ne, ne prosessit on sellaisia, niin kuin ne on ennen kaikkea niin kuin pitkiä kuljetuksia. Mm. Kirjoittamiseen on hyvä suhtautua sellaiseen, että se on maratonlaji. Mm. Ja että siinä on niin monenlaisia vaiheita, mm. että se tukiverkosto on syytä olla kunnossa. Mm. Ja sitten tämä, että. Mm, mikä on niin se yksi, yksi vaikeus, on, on justiin tämä tietty, että, että millä ajalla sen tekee, mm. kuka sen kustantaa, mm. saako siihen apurahaa. Mm. Nämä on kaikki, mitkä on niin kuin vie ihan hirveästi aikaa ja on vaativia. Että siihen voi melkein asennoitua silleen, että, että tota, se on vähän sama kuin tänä päivänä teatterikorkeeseen pääseminen. Mm. Joku 1200 pyrkii, 15 pääsee sisään. Mm. Eli ne suhteet on varmaan jotain samaa luokkaa, että mm. saa yhden kustannussopimuksen. Mm. Että se kilpailu on tavallaan niin, niin sellaista järjetöntä, että, että, että ikään kuin että se, se tsemppiasenne. Tässä me tullaan just siihen, että pitää olla niin ikään kuin palava halu, että, että tuota, sit jos se hetkessä rapistuu, niin ehkä se kertoo sitten vaan sitä, että ei sitten halunnutkaan. Joo ja kun nyt sit, kun mä kuuntelen sinua, niin, niin tässä kyllä nöyryys, nöyryyslajia kohtaan kasvaa, että paitsi että pitää olla kirkasta se miksi, hmm. ketä tämä palvelee ja miten tämä palvelee, niin koko tämä prosessi, minkä sä kuvaat, niin kun se vie aikaa ja, ja vie paukkuja ja, ja tuota, ei ole ilmeisen helppo luova prosessi, hmm. niin, tuota, niin kyllä tässä tulee ihan siis sellainen olo, että se käy ihan työstä. <lopuhun> Kyllä, kyllä käy, kyllä käy. Ja, siinä, ja siinä, tullaan tähän taas kalenterielämä. Mä oon tottunut siis itse näinä että, että tota, yrittäjävuosina ja kaikkina niin kuin päällekkäin ollut tota pappeutta, hmm. yritystä, ortodoksen teologian maisterin tutkintoa, kaikkea hmm. tätä. Mä oon tottunut tavallaan siihen kalenterielämään. Ja viime kädessä niinku mulle on ollut hirveän tärkeää kirjoittamisessa se, että, jos mä lähtisin odottamaan inspiraatiota. Niin. Se on just taas tätä, miltä musta tuntuu tänään, että tuntuisiko niin. tänään, että mulla olisi jotain sanottava. Kun kirjoittaa, niin mulla on siis tota kirjailijalle aikataulu. Mä oon tehnyt sellaiset lapukkeetkin kotiin, että kirjailija kirjoittaa hiljaisuus. Eli, siis, ja mulla, Eli se on että mulla on kalenterissa, on ja... Kyllä, mm. mulla on ihan niin kuin, että milloin, että milloin se akti tapahtuu, tuntu miltä tuntuu. että niin. just tämä asenne, että on työtä. Ja mm loppujen lopuksi niin kuin semmoinenkin, että esimerkiksi kaksi tuntia päivässä mm. tai edes tunti joka päivä keskittyy kirjoittamiseen, mm. niin siinä alkaa jo kuukausien vieressä niin tulla aika paljon materiaalia. Kyllä, kyllä, niin. eli, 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 se, se että, että, se ymmärrys tavallaan siitä, mm. että, että, se luovuus on jotain sellaista, mille pitää oikeasti antaa niin kuin semmoiset rajat, että milloin se tapahtuu. Mm. Et sitten inspiraation odottelu, niin sitä saattaa <laughs> joskus odotella. Joo, ne no tuli, tuli tärkeä. Me puhuttiin tästä kohtaamisesta ja läsnäolon voimasta ja nyt puhuttiin tästä kirjallisesta prosessista, niin, niin sana reflektiosta, niin, niin palaatko sinä jälkikäteen joihinkin kohtaamisiin ja, ja mietitkö niitä tai nyt kun mietitään tätä sun kirjallista prosessia ja esikoisteos on valmis, niin miten tarkan Reflektion sä oot tehnyt siitä, että kuinka tämä oikein ment ja, ja tuota, mitä siinä opittavaa siitä on. Mm, tarkoitatko reflekt ref reflektiolla jota... tarkoitan tässä sitä, että sä tietoisesti palaat mm. siihen, mitä sä olet tehnyt ja mietit, mikä meni hyvin, mitä mä opin, mitä mä voisin tehdä toisin seuraavalla kerralla. Kyllä, sitä jonkin verran reflektoi. Sitten nyt kun on sellaisessa tilanteessa, että, että, että tota, tässä pyörii pitkin vuotta erilaisia tilaisuuksia, missä se käy mm. kertomassa siitä kirjasta. Ja, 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 nyt on alkanut tapahtua siis sillä tavalla, että, että mulle tulee päivittäin jo, jonkun kanavan kautta niin kuin lukia kokemuksia ja palautetta. Mm. Ihmiset haluavat kertoa ja jakaa ajatuksia ja kokemuksia. Ja siinä tapahtuu myöskin sitä reflektointia tietyllä tapaa. Mm mutta niin tuota, palaute on Niin, se on se on sitä reflektiota, se on sitä elämistä ja, ja, ja tavallaan niin kuin se se on semmoinen hirveän kiitollinen vaihe, mistä myös taas yksi kiitollisuuden, että kun tämä ei ole itsestään selvää, että on upeaa että, että se on niin kuin löytänyt se, se lukioita, että se lähtee jollain tavalla resonoimaan. Mutta tota mulla on on, on sitten sillä tavalla että et, et sille, sille pitää antaa aikaa. Et esimerkiksi nytten kun tästä ekan kirjan julkaisusta on fyysisesti niin vähän aikaa. että mä luule, että semmoisen niin todellisen reflektion aika on, on ehkä kahden vuoden kuluttua. Niin. Eh, mutta, mutta se on sillä tavalla, että, että, siitä, että jokainen prosessihan opettaa itse itseään. Että ennen kaikkea se, että mun ensimmäinen kauhuhan oli tämän ekan kirjan kanssa, että tota, pystynkö mä tähän. Mm. Mä joudun siis kohtamaan riittämättömyyden demonit ja, ja, ja ikään kuin just tämän, että Just tämä epäilys, että miten sä nyt alat yhtäkkiä kirjoittamaan. Mm. Niin tänään mä saan niin tietoisesti kohdata, mm. ja sitten mä totesin, just, että se on näitä niin pään, pään sisäisiä mm. kuvioita, mitkä pitää selättää. Ja sitten kun sai sen kokemuksen siitä prosessista, mm. että missä ajassa on mahdollista syntyä mitäkin, niin se antaa itse asiassa sitä tietynlaista varmuutta. Mm. Mutta nämä teemat, toi Tokakirja käsittelee siis saunoista luostareihin ja siinä toisena kirjoittajana sain mukaan Anniina Holmbergin ja meillä on niinku päiväkirja omasta kerrontaa, omat tarinat molemmilla ja näin. Niin siinä, siinä matkassa oli taas niin hirveän ihana kokemus, että, että jotenkin se varsinainen kirjoittamisen akti, nythän me taas sitä niin kuin viimeistellään. Ja siis hmm. nyt on se viimeistelyvaihe. Siis, että tämä ei mene silleen, että istut talas kirjoitat kirjan ja lähetät kustantajalle, vaan, vaan, vaan tota, että se prosessi elää koko ajan, että että tulee just kustannustoimittajalle sitä palautetta ja hiotaan ja ihan niin kuin mennään, jokainen lause käydään läpi. Mitä jos tähän, voisiko, olisiko mahdollista? Se on peilaamista koko ajan. Se on ihana vaihe. Mä oon oppinut tykkäämään siitä, mutta sehän vaatii semmoista hirveätä kärsivällisyyttä. Mä oon välillä ollut semmoinen kärsimätön. No nythän tämä on valmis. Että Isä paino opetti valmi. mulle, että, että ammattimies tunnetaan viimeistelyn laadusta. Niin tuo kuulostaa minulle jo finalisoinnilta. Kyllä. <laughs> se, Hei, on, se on just sitä. Mitä sinulle on Johannes Elämän suuret kysymykset? Miksi? Se on yksi mun lempikysymyksistä. Ja miksi me ollaan täällä? Ja aika nopeasti me päästään siihen, että missä on se mun aarre. Mm -hmm. Ja sehän johtaa siihen, että missä on se meidän aarre. Mm -hmm. Mutta se tietynlainen se tarkoitus. Ja mä huomaan, että Mä oon jollain tavalla, mä oon kasvatti. Ja tietyllä tavalla se on semmoista, siinä on osittain semmoista elitismiä. että, että tota, ollaan niinku korkeiden asioiden äärellä ja, ja kirjailijan pyhä palvelutehtävä. Ja, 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 ja mä, niin kuin se, että, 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 että mä oon ollut itse niin monilla eri puolin aitaa torimyöjästä lähtien. Mä oon ollut mielisairaalassa, potilaan. Ja joka ikisessä elävässä ihmisessä, uskontokunnasta riippumatta, on kätkettynä Kristus Jumala. Ja jokaisen ihmisen elämä ja palvelutehtävä on pyhä. Ja siinä me tullaan tähän, että miksi me täällä ollaan. Ja siinä me tullaan tietyllä tavalla näihin peruskohtaamisiin ja kysymyksiin, että Jokaisella elävällä ihmisellä on se oma, oma, oma tarkoituksensa ja tehtävänsä. Ja mun tehtävä olisi nähdä ja kuulla toinen ihminen. Hirveän helposti se lähtee mennä sillä tavalla, että mä haluan nähdä ja kuulla niitä ihmisiä vaan joita mä haluan. Mutta mitäpä jos pyrkii näkemään ja kuulemaan niitäkin ihmisiä, joita ei haluaisi edes nähdä. Niin siinä me ollaan tietynlaisen semmoisen elämän pyhyyden äärellä. Koska se on ehkä niinku semmoinen keskeinen asia, mitä mä koen, että monet ihmiset on mulle kipuillut eri, eri tavoilla. Ihmiset kokee, että ne on yksin ne ei tule kohdatuiksi eikä nähdyiksi eikä kuulluiksi. Ja tämä lähtee tosi pienistä asioista. Mä olin suorittamassa siviilipalvelusta 18-vuotiaana ja äiti on opettanut mut sellaiseksi, että tulet tilaan niin tervehdit ihmisiä. Sanot sen hyvää huomenta tai hyvää päivää. Tai... Ja mä toimin ihan vaan siis selkäyden reaktiona, että mä sille yhdelle ihmiselle sanoin siellä, että hyvää huomenta. Ja tunnin kuluttua se ihminen tuli itkeä mun luokse. Ja kiitti, että mä tervehdin häntä. siinä työyhteisössä kukaan ei ollut puhunut hänelle moneen päivään. Hän oli joutunut vähän sillä tavalla yhteisössä sellaiseen asemaan, että, että tota, häntä ei niinku haluttu nähdä. Hän ei ollut siinä työpiirissä semmoinen tykätty ihminen. Ja sama mitä teatteripuolella on nähnyt. Ihmisten julkinen alistaminen ja nöyryyttäminen, vaikka olisi minkä pyhän taiteen nimissä tapahtuvaa toimintaa, se ei ole mitään muuta kuin rikollista toimintaa. Ja tämä on näitä isoja kysymyksiä, mitkä on mun yhteisöjen harhat. Koska mä oon ollut niin monien eri yhteisöjen jäsenenä. Ja mä oon tehnyt sellaisen havainnon, että taiteilijat tykkää ajatella, että meillä tiedetään paremmin. Ja vähän niin kuin ollaan arvostelma mitä hirveyksiä tuolla ja täällä tapahtuu. <hysy> tämä on paljon vaikeampi kysymys ei itse asiassa tärkeämpi kysymys, mitä vääryyksiä meillä tapahtuu. Ja me nähdään Malka toisen silmässä, mutta ei pölkkyä omassa. Juuri näin. Johannes, tähän on hyvä päättää. Ihmisillä on valtava tarve tulla kohdatuksi, kuulluksi, nähdyksi, huomatuksi. Mä olen kiitollinen, Johannes, kun tulit vierakseni. Iso kiitos. Kiitos, että saan tulla.